Oikein hyvää torstai-päivää kaikille. Minun nimeni on Niko Hyppönen ja minä olen MTK Keski-Pohjanmaan kenttäpäällikkö. Toivotan teidät kaikki tervetulleeksi tähän tilaisuuteen, jossa maatalouden eri sidosryhmät yhdessä viljelijäkommentoiden kanssa pohtii, että mitkä voisivat olla ratkaisuja maatilojen kevään haasteisiin. Tämän päivän ohjelmassa niin kuullaan ensiksi minun lyhyt alustus ja avaus tähän päivään ja käyn käytännön asiat läpi. Sen jälkeen kuullaan Pohjanmaan ELY-keskuksen ja Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksen yhteinen puheenvuoro siitä, minkälainen tämä tilanne on tarkastajasilmin ja miten heidän havaintoja voitaisiin hyödyntää ja heidän ELY-keskuksen palveluita. Tämän jälkeen kuullaan pankin puheenvuoro ja sen jälkeen sitten ProAgrialta neuvonnan puheenvuoro. Neuvonnan puheenvuoron jälkeen on myötätulta tuottajalle hankkeen projektipäällikkö Suvi Lempiälä puhumassa hyvinvoinnin merkityksestä. Ja näiden sidosryhmien puheenvuoron jälkeen kuullaan kolme maatilayrittäjän omaa kommenttia. Nyt miksi sitten ollaan tultu tähän tilaisuuteen, niin käyn läpi niin kuin lyhyesti nämä taustat ja tämän tilaisuuden syyn. Maatalouden heikko tilanne on osa syy siihen on pitkään jatkunut heikko kannattavuus. Eli yrittäjätuloa ei ole kertynyt siihen nähden, mikä on yrittäjäperheen palkkavaatimus ja oman pääoman korkovaatimus. Ja se ei ole myöskään sitten mahdollistanut maatiloilla tällaisten puskureiden vahvistamista, taloudellisten puskureiden vahvistamista. Ja näin ollen niin on heikompi ottaa vastaan sitten hintavaihteluita. Nyt kannattavuus on kuitenkin ollut poikkeuksellisen uhattuna. Tammikuussa julkaistu Pellervon taloustutkimuksen raportti arvioitsi, että viime vuoden yrittäjän tulolasku voi olla 20-36% vuodesta 2020. Samaan aikaan ollaan nähty ennennäkemättömän kova tuotantopanosten hintojen nousu ja tuottajan hintojen nousu tapahtuu hitaasti ja pitkällä viiveellä. Tämä on aiheuttanut haasteita siis todellakin Suomen maatalouteen, mutta samat haasteet ovat koko EU:ssa. Energia ja lannoitteet ovat kaikille tuotantosuunnille samanlainen yhteinen kustannuserä ja kaikki kärsivät tästä, mutta sitten tämä kohdistuu erityisesti myös kotieläintiloille, koska rehut seuraavat viljan hintaa, joka nyt on ollut erittäin korkea viime kesän huonon sadon vuoksi. Ja nyt jatkuva epävarmuus pitää ja sitten myöskin tuotantopanosten vähäinen hankinta pitänee viljan hinnat korkealla ja valkuaisten hinnat korkealla myös tämän vuoden ja ensi vuoteen saakka. Tänä aamuna on uutisoitu todella karmeasta toiminnasta Itä-Euroopassa ja se on ennennäkemätöntä ja uutta tälle sukupolvelle. Tänään tällä on myös vaikutuksia siis meihin ja meidän toimintaamme ja esimerkiksi tänään tuo öljyn tynnyrihinta puhkaisi tuon $100 rajan. Ja samalla on tärkeää muistaa, että Venäjä sekä Ukraina ovat todella isoja viljamaita, joiden maan kriisillä on vaikutusta sitten viljan maailmanmarkkinahintaan, niin ja tällä on vaikutuksia ja heijastuksia myös Suomeen. No, mitä nyt sitten tapahtuu? Ruoan hinnat nousevat myöskin, mutta sekin tapahtuu viiveellä, ja sieltä siinä tapauksessa on tulossa lisää rahaa ruokaketjuun. Mutta työtä sen oikeudenmukaisemman jakautumisen eteen täytyy tehdä vielä edelleen. Tuo pitkään jatkunut huono kannattavuus heikentää näiden sekä tuottajahintojen nousun viivettä että tuo ruoan hinnan nousun viivettä ja sen viiveen sietoa maatiloilla. Ja yrittäjätulon positiivinen kehitys on uhattuna tänä vuonna ja se on sen vuoksi epätodennäköistä, että se on merkittävä positiivinen kehitys tapahtuisi. Näin ollen maatiloilla on epävarmuuteen ja hintavaihteluun totuttava. Ja siksi tässä tilaisuudessa niin pohditaan tätä, että miten siellä maatilatasolla näitä
kustannuksia voidaan hallita ja miten se oma tila otetaan hallintaan. Parhaat ratkaisut tehdään siellä maatilatasolla, tehdään oikeasuuntaisia päätöksiä tilojen hallittuun alasajoon tai kustannusten oikeanlaiseen karsintaan oikeisiin kustannuksia pienentäviin investointeihin tai skaalatuottojen hakemiseen. Kuitenkin kaiken tämän keskellä on erittäin tärkeää muistaa, että se maanviljelijän hyvinvointi on kaiken perusta ja siitä ei pidä tänäkään vuonna mennä tinkimään, vaan siitä pitää pitää ensisijaisesti huolta, koska se on maatilan tärkein resurssi. Tässä tilaisuudessa me kaikki tahdomme viljelijöitä muistuttaa ja toinen toisiamme muistuttaa siitä, että yksin ei pidä jäädä, vaan huolehditaan toisista, me kysytään neuvoa, soitellaan matalalla kynnyksellä ja pohditaan asioita yhdessä, koska monelle näiden asioiden käsittely tapahtuu ensimmäistä kertaa näin tiukassa tilanteessa. Ja sen takia on uskallettava pyytää apua ja kääntyä, ettei mennä enää käännytä sisäänpäin, vaan ollaan avoimia ja pohditaan näitä asioita, omia haasteita, omia ratkaisuja ja katsotaan, onko ne sopivia. Tämän tyyppisiin juttuihin tänään tartutaan ja katsotaan, että muutamin esimerkein, mitä voitaisiin tehdä. Ja näistä toivottavasti saatte semmoista virikettä omaan ajatteluunne, niin että sitten lähdette näitä syvemmin pohtimaan. Sella lyhyellä avauksella toivotan teidät tervetulleeksi ja tahdon antaa sitten ensimmäisen puheenvuoron ELY-keskukselle Annelle ja Ullalle. Olkaa hyvä. Hyvää huomenta vaan meidänkin puolestamme. Eli mä oon Koskisen Anne ja toimin pelto- ja eläinvalvojana ja käyn myös tekemässä rehunäytteitä ottamassa tilalle täydentävien ehtojen puitteissa ja sitten myöskin koordinoin meidän ELYn ja Pohjois-Suomen AVIn tekemiä täydentävien ehtojen valvontoja. Huomenta kaikille. Olen tosiaan Ulla Torppa, työskentelen Pohjanmaan ELY-keskuksessa tarkastajana ja tarkastuspuolella teen pääsääntöisesti näitä peltovalvontoja ja siihen liittyviä tarkastuksia, eli talviaikaista asiakirjavalvontaa ja kasvipeitteisyyttä ja syyttä. Ja sitten mulla on myös noita muita tehtäviä, eli nuoren viljelijän aloitustukia esittelijänä toimin ja maanhankinnasta täällä Pohjanmaan ELY-keskuksella tai hallinnoin Pohjanmaan ELY-keskuksen hallinnassa olevia maita. Eli meillä on vähän ajatuksena, että minä puhun tässä aluksi ja sitten Ulla puhuu välissä ja sitten siirtyy vielä minun puheenvuoro, että ollaan yhdessä tätä vähän pohdittu tätä asiaa. Meillä on nyt tosiaan se tarkastajan näkökulma asioihin. Nyt varmaan ehkä kaikkein ajankohtaisin asia, mikä ehkä niin kuin ELYssä tällä hetkellä on, niin on tämä valtion takaus maksuvaikeuksissa oleville maatiloille. Se on nyt haettavissa tuonne maaliskuun loppuun asti ELYstä lomakkeella 493, mutta edellyttää, että ensin on sieltä pankilta saatava lainalupaus. Ja nyt sitten varmaan pankin puheenvuorossakin kerrotaan sitten, että mitä se heidän edellytyksensä tälle lainalupaukselle sitten olisi. Ja tarkoitus olisi, että se päätöksenteko alkaa ELY-keskuksissa toukokuun aikana. Sen takauksen myöntämisen ehtona on, että sillä maatalouden tuotantotoiminnalla on edellytykset jatkuvaan kannattavaan toimintaan. Että se tila on tilapäisissä maksuvalmiusongelmissa joko toimintaympäristön muutosten tai sitten poikkeuksellisten sääolosuhteiden vuoksi, eli esimerkiksi nyt tämän kustannuskriisin takia. Ja tämän valtion takauksen kohteena olevan luoton määrä saa olla enintään 62 500 € ja laina-aika on enintään 5 vuotta. Ja tämä valtion takaus saa olla enintään 80% takauksen kohteena olevan luoton määrästä, eli enintään 50 000 €. Ja meillä sitten on tuolla koko esityksen lopuksi on yhteystietoja, että esimerkiksi ketkä näissä meidän molempien ELY-keskuksissa nyt sitten hoitaa näitä valtion takauksia, niin ne tiedot sitten löytyy sieltä. Mutta kun me lähdetään miettimään, että miten
tällä kasvukaudella asioita tilat hoitaa, niin kyllähän jokaisen tilan resurssit on erilaiset. Ja kaikkein tärkein resurssi, mistä pitää huolta, on se viljelijän oma itsensä. Hän on se, joka päätökset tekee, ja jos ei itse ole kunnossa, niin ei varmasti pysty keskittymään maatalouden pitoon sillä lailla kuin pitäisi. Nyt tietenkin tällä hetkellä on, että tuohon öljyhintaan ei kukaan mahda mitään, että se on tällä hetkellä aika pitkälle, voisi sanoa, Venäjän käsissä. Ja täytyy keskittyä niihin asioihin, mihin pystyy vaikuttamaan. On myöskin hyvä ennakoida tulevaisuutta, että vaikka nyt kaikki on ihan hyvin, voi olla tiloilla, vaikka tiukkaa onkin, niin miettiä myös sitä, että jos se tila vaatii esimerkiksi kahden ihmisen työpanoksen, niin kuinka sitten toimitaan, jos toinen vaikka sairastuu vakavasti tai vaikka sanoo, että ei jaksa enää tätä tilanpitoa, niin mitä sitten tehdään? Jos on kyseessä vaikka karjatila ja se on vaatinut kahden ihmisen työpanoksen, ei sitä pysty yksin hoitamaan. Silloin täytyy miettimään, että mitä ne muut vaihtoehdot sitten siellä tilalla on. Kukaan meistä ei ole täydellinen, kukaan ei osaa kaikkea täydellisesti. Jokainen on hyvä jossakin ja on myöskin kiinnostunut joistakin asioista. Ja vaikka monesti tuntuisi, että no minäpä teen kaiken itse ja säästän, niin se on aika paljon tässä tarkastushommissa nähty, että se ei tuo välttämättä sitä parasta lopputulosta sinne tilalle, vaan yleensä silloin joku asia saattaa ruveta nilkuttaa. Onko se sitten vaikka se asiakirjapuoli, että jos yrittää vaikka itse hoitaa verokirjanpidon ja viljelysuunnittelun ja ihan kaiken kirjanpidon, mitä siihen tilanpitoon liittyy, ja sitten loppujen lopuksi sitä kiinnostusta sinne kirjanpitoon ei esimerkiksi ole, niin silloin se lopputulos on aika heikko. Tilan resursseihin totta kai vaikuttaa nämä peltolohkojen koot ja sijainnit, ja kuinka sitä vuokrapeltoa on, kuinka paljon omaa. Meillä on hyvin erilaisia tiloja, joillakin sitä peltoa voi olla niukasti. Esimerkiksi jollakin karjatilalla voi olla sellainen tilanne, että hyväkö just saa hyvänä vuonna ne rehut tehtyä. Toisilla sitä voi olla vähän niin kuin liiankin kanssa on tullut haalittua kaikki mahdolliset peltolohkot ja aika kaukaakin niitä lohkoja. No, tärkeintä se sitten siinä, että ei ole se, että kuinka uusia ja hienoja ne rakennukset ja vehkeet ja laitteet on, vaan tärkeintä on se, että ne on huollettuja ja toimintakunnossa. Että sulla voi olla uusiakin laitteita, mutta jos et sä huolla niitä, niin ne ei tule pysymään toimintakunnossa. Eläinmäärä on oltava sopiva siihen tilan rakennuksiin, peltoihin tai eläintenhoitajien jaksamiseen liittyen. Tilojen välistä yhteistyötä ehdottomasti kannattaa tehdä. Sillä lailla oli se sitten koneyhteistyötä, on se lohkojen vaihtoa, on se, että tehdään yhdessä vaikka rehuja tai sopimustuotantoa tilojen välissä, niin siinä on paljon vaihtoehtoja tilalle, kuinka voi tehostaa sitä omaa toimintaansa. Ja näillä lannoitteen hinnan nousu aikana, niin se karjalanta on nyt ihan oikeasti arvokas resurssi, ja välttämättä sitä nyt ei ole sitten järkevää aina levittää juuri niille samoille lohkoille, mihin on tähänkin mennessä levittänyt, vaan sitä voi joutua pohtimaan vähän erillä lailla tänä vuonna. Meillä on tilat varmasti hyvin erilaisessa asemassa tällä hetkellä, että minkälaisia paukkuja esimerkiksi investointeihin on, mutta kyllä tässä energiahinnan ja öljyhinnan tilanteessa niin tulisi muistaa nyt se, että esimerkiksi ELYssä on investointitukia haettavissa näihin uusiutuvan energian rakentamisinvestoihin. Nyt on ainakin paljon ollut tuolla mediassa sitäkin, että näitä akustoja on ruvettu kehittämään, että olisi periaatteessa mahdollisuus myös tasata sitä uusiutuvaa sähköntuotantoa. Ja ehkä tässä ei ole vielä tiloilla hirveästi herätty tähän aihepiiriin. Tämä ehdottomasti kannattaa nyt ottaa niillä tiloilla, joilla mahdollisuuksia on, niin miettiä oman tilan kannalta, mikä se on se paras vaihtoehto, ja olisiko siihen mahdollista saada sitten investointitukea esimerkiksi ELY-keskuksesta. Eli tosiaan sovittiin, että me vähän jaetaan tätä puheenvuoroja, ja mä puhun tästä peltopuolesta.
niin tuota, tämä, mikä tulee nyt tämmöisinä vuosina, että on kuivaa tai on sateista kesää, niin vastaan, niin tämä maan kasvukunto on erittäin tärkeä, niin kun pitää huolta siitä kasvukunnosta. Eli siinä on ne vanhat asiat, mitkä on jo iät ja ajat ollut, eli se ojitus, kalkitus, pinnan muotoilu, viljelykierron monipuolistaminen. Ja vielä jos mennään tarkemmin tuohon ojitukseen, eli siellä on, että ne valtojat on, ja rumput on semmoisessa kunnossa, että se vesi menee sieltä pellolta pois. Ojat on riittävän syvät, salaojien laskuaukot pitää olla auki. Ja sitten tuo salaojien huuhtelu on kyllä niin kuin erittäin tärkeä, erityisesti noilla happamilla ja ruosteisilla mailla. Ja investointitukiahan on mahdollista saada näihin erilaisiin salaojituksiin. Ja sitten että kannattaa nyt varmaan, niin kuin se ei kovin yleistä täällä Keski-Pohjanmaalla nyt tämä säätösalaojituskaan ole, mutta sehän on tämmöisinä, kun nämä kesät on ruvennut olemaan tämmöisiä vaihtelevia, niin erittäin hyvä konsti tasata sitä kosteutta siellä pellossa. Ja sitten myös näitä peruskuivatustukia on mahdollista hakea elystä ojitusyhteisöille ja sopimusojituksiin valtojen kunnostamista varten. Ja sitten vielä tuo alimmainen, mikä ei todellakaan ole niin kuin vähän sinne, että tämä viljelykierron monipuolistaminen, että ja sitten, että on mahdollisuutta tuota, niin käyttää näitä kerääjäkasveja ja hyödynnetään tätä talviaikaista kasvipeitteisyyttä. No, nyt on kohta tukihaku taas tulossa ja kannattaa nyt siinä vaiheessakin sitten taas miettiä, että mitä niille lohkoille ilmoitetaan nyt siinä tukihakemuksella. Eli jos se on huono kasvukunnoltaan se lohko, niin ei siihen varmaan kannata tuota lannoite- ja kasvinsuojelupanoksia laittaa, että ilmoittaako sen nyt sitten jollekin muulle kasville kuin satokasville. Nykyäänhän ei tuota sadonkorjuuvelvollisuutta enää monellakaan kasvilla ole, eli poikkeuksena on nyt se suojavyöhyke. Mutta että ne satokasville ilmoitetut lohkot, niiden pitää olla semmoisessa kunnossa, että pystyy tekemään normaalit viljelytoimenpiteet ja sitten, että markkinakelpoinen sato pystytään tuottamaan. Ja tuo hyvä viljelytavan laiminlyönnit, nehän aiheuttaa sitten seuraamuksia täydentävien ehtojen kautta. Ja kannattaa tuossa hyvässä viljelytavassa ottaa nyt sekin huomioon, että vaikka siellä lohkolla ei olekaan satokasvia, eli että siellä on esimerkiksi nyt viherlannoitus, nurmi, luonnonhoitopelto, monimuotoisuuspelto tai joku kesanto, niin myös siellä pitää näitä täydentäviä ehtoja noudattaa. Eli esimerkiksi nyt huolehtia tästä kasvinsuojelusta sitten sielläkin, että niitto on hyvä keino siihen, että näitä ei-satokasveja kasveina ilmoitetuille lohkoille, että siellä nyt sitten käydään niittämässä nyt vähintään se kerran kesässä, niin se auttaa siihen rikkakasvin torjuntaan. Ja tukiehdoissahan on nyt tämmöinen ollut jo varmaan, onko paljon ollut koko EU-ajan, että tuota niin, mikä ilmoitetaan maatalousmaana, niin se on kun täytettävä nämä tukikelpoisuusehdot 1.1. alkaen. Eli tämä koskee niin raivioita, luonnonhoitopeltoja kuin kesantojakin. Ja tuolla viljelykelpoisuudella tarkoitetaan, että mitään peruskunnostustoimenpiteitä lohkolla ei enää tarvitse tehdä, eli kalkitusta tai ojitusta tai muuta sellaista, että se on valmis pelto. Ja sitten pitäisi myös pystyä sillä lohkolla tuottamaan tuo tavanomainen sato, mikäli siellä olisi joku satokasvi. Ja jos on sitten, tulee pintalaan hylkäyksiä näillä lohkoilla, niin se voi sitten aiheuttaa niitä tukileikkauksia tai sanktioita. No sitten on mahdollista peruuttaa siltä lohkolta sen tuki. Eli jos siellä on nyt epäonnistunut jotkut toimenpiteet ja sieltä ei saada satoa ja se kasvusto on tuhoutunut, niin silloin voi perua tuen koko peruslohkolta, koko kasvulohkolta tai vain joltain kasvulohkon osalta. Ja tämä pitää
kuntaan tehdä tämä lomakkeella 145 tämä ilmoitus, että jos on käynyt niin, että se sato on menetetty ja se kasvusto ei ole onnistunut. Sitten on tämmöinen poikkeuksellinen olosuhde tai force major, eli se on sellainen tilanne, että viljelijän pitää 15 työpäivän kuluessa ilmoittaa maaseutuelinkeinoviranomaiselle sellaisesta korvauksen saajaa sitoumusta maatilaa tai tuettavaa toimintaa koskevasta olosuhteiden muutoksesta, joka saattaa vaikuttaa korvauksen määrään tai aiheuttaa korvauksen takaisinperinnän tai lakkauttamisen. Ja sitten kenellä on ympäristösopimuksia, niin kannattaa muistaa se, että jos niihin aloihin tulee jotain muutoksia, niin kannattaa ottaa yhteyttä elyn sopimuskäsittelijään. Ja sitten tuossa alhaalla on vielä tuo, että investointitukihakemuksen esimerkiksi jos on rakentamisesta kyse, niin sen toteuttamisen pystyy hakemaan jatkoaikaa ja siinäkin kannattaa olla yhteydessä siihen esittelijään, joka sen on käsitellyt sen tuen, niin hänen kanssaan kannattaa keskustella siitä, että jos näyttää siltä, että ei saa toteutettua sitä vaaditussa ajassa. Tässä on vaan kuvana nyt sitten muistutus näistä pientareista ja suojakaistoista, eli suosittelen kyllä lämpimästi, että kaikki viljelijät käy siellä vipussa katsomassa sitä, että ja muistelemassa, että mihin kohtaan siellä ja mille lohkolle pitää olla jätettynä se metrin pienari, joka on siis valtojan varrelle jätettävä metrin pienari on tuolla keltaisella merkitty tuossa kartassa. Ja sitten 3 metrin suojakaista pitää olla tuolla vesistön varrella. Eli ne vesistöt on myös merkitty sinne vipupalveluun. Sitten on vielä näistä asiakirjoista. Eli nyt tässä ennen kuin kevättyöt oikein pääsee käyntiin, niin kannattaa nyt sitten tarkistaa, että nämä asiakirjat on kunnossa. Eli vuokrasopimukset, että ne on voimassa olevia. Sitten on lohkokirjanpito, viljelysuunnitelma, viljavuustutkimukset. Nämä niin kuin koskee kaikkia ympäristökorvaukseen sitoutuneita. Ja sitten myös tämä, jos käytetään kasvinsuojeluaineita, että se ruiskuttajan tutkinto on voimassa ja se ruisku on testattu, eli sekin on voimassa. Ja lisäksi on sitten vielä tuo rehukirjanpito, lantanalyysi ja lääkityskirjanpito kotieläintiloille. Ehkä noista asiakirjoista voi semmoisen mainita tietenkin, että tärkeintä on monesti, että aukaisee sen postin, mitä elyltä tulee, tai vastaa siihen, jos tulee sähköpostilla tiedusteluja, että jos sattuu olemaan valvonnassa, niin ne on kyllä tärkeitä asioita toimittaa ne asiakirjat, ja toisaalla ne on niinku semmoisia asioita, mihin niinku tilalliseen itse on helppo vaikuttaa, että moninkaan muihin asioihin, esimerkiksi sääolosuhteisiin, ei pystytä vaikuttamaan, mutta niihin asiakirjoihin ne on niinku tavallaan, olisi helppo saada kuntoon. Esimerkiksi lanta-analyysikin on aika yleinen, mistä niitä täydentävien ehtojen seuraamuksia tulee. No sitten, mikä myös on tärkeää tässä asiakirjahallintaan liittyy tavallaan tämäkin, on tämä eläinten merkintä ja rekisteröinti. Eli eläintuissa ja täydentävien ehtojen kautta se on myös peltotuissa vielä tänä vuonna vaatimuksena, että jos eläimiä tiloilla on, niin niitä merkinnän ja rekisteröinnin vaatimuksia noudatetaan. Eli huolehditaan niiden nautojen, lampaiden ja vuohien korvamerkeistä aktiivisesti. Ja nyt sitten tulee muistaa, että tätä eläinten merkinnärekisteröinnin lainsäädäntö muuttui sillä lailla, että esimerkiksi lampailla ne karitsat pitäisi nyt ilmoittaa 3 kuukauden iässä ja myöskin sitten merkitä siinä vaiheessa. Tärkeää on nyt ilmoittaa ne eläinten syntymät, kuolemat, ostot, poistot, siirrot ilmoitusaikojen puitteissa. Ja nämä eläinten rekisteröinti-ilmoitusten tai merkinnän laiminlyönnit, ne voi aiheuttaa sille tilalle tukimenetysten lisäksi myös eläinten siirtokieltoja. Ja jos siellä on siirtokieltä eläimellä päällä, niin se estää sen eläimen myynnin toiselle tilalle tai teuraaksi, kunnes se laiminlyönti on korjattu ja ne korjaustoimet on tarkastettu.
Nyt varsinkin, kun nauta tai tuo EU-eläinpalkki on vähän muuttu tälle vuodelle komission vaatimuksista, niin entistä enemmän on merkitystä sillä, että ne rekisteritiedot tehdään ajallaan, jos niistä eläimistä haluaa sen tuen. No sitten, kun mä oon noiden avin läänieläinlääkäreiden kanssa aika paljon yhteistyössä noista heidän tekemistään eläinten hyvinvoinnin valvonnoista. Siellä on myöskin niitä valvontaeläinlääkäreiden tekemiä eläinsuojelutarkastuksia, joissa on todettu esimerkiksi laiminlyöntejä ja sitten on laajentunut avin kautta täydentävien ehtojen valvonnaksi. Niin mitä asioita nyt ne tavallaan melkein voi sanoa, että eläin näiden eläinlääkäreiden mielestä on tärkeää kiinnittää huomiota ja sitten toisaalta myöskin ajatella, että nämä on just niitä asioita, millä sitten se eläin tuottaakin paremmin. Eli ensinnäkin sitä rehu täytyy olla laadukasta ja sitä tulee olla riittävästi ja eläimillä täytyy olla helppo pääsy sinne rehun luo. Eli jos vaikka ruokintapöytä on liian lyhyt siihen eläinmäärään nähen ja siellä on aina pientä kinastelua sitten siellä ruokinta-ajalla, niin on vaarana, että joku eläin ei saa riittävästi rehua syödeksi. Juottoa ehdottomasti kannattaa satsata. Mieluummin niitä kuppeja altaita vaikka vähän liikaa kuin liian vähän. Ja ne pitäisi olla sijoiteltu navetassa niin, että ne kaikki eläimet pääsee helposti juomaan ja ne on myös näppärästi puhistettavissa. Ja muistaa myöskin sitten se, että kylmäpihatossa ne pitää olla lämmitettäviä kuppeja. Myöskin niiden ei auta, vaikka olisi paljon kuppeja, jos siellä jostain syystä se veden tulo estyy, eli sitä virtausnopeutta on seurattava. Sitten kaikkien eläinten on mahduttava makuulle yhtä aikaa, oli ne sitten tuolla ulkokasvatuksessa tai sisällä navetassa, ja niillä on oltava puhdas ja kuiva makuualue. Erittäin tärkeää huolehtia niistä kaikista laitteista, mitä siellä navettaan tai rehunjakoon tai lannanpoistoon tai lypsyyn liittyy. Eli voitte kuvitella, että jos on vaikka kahden lypsyrobotin navetta ja se toinen lypsyrobotti on ollut pois käytöstä pitkän aikaa, niin kuinka paljon se vaikuttaa siihen tilantuotantoon. Sama juttu, jos se lannanpoisto ei toimi siellä tai rehunjaossa on jotakin ongelmia. Eli erittäin tärkeää, että näiden erinäköisten laitteiden toimintahäiriöihin puututaan heti välittömästi ja mielellään tehdään ne määräaikaishuollot, että ollaan niin kuin tavallaan ennakoitu sitä, että esimerkiksi se lypsylaitteisto toimii moitteetta. Ja sama juttu sitten muissakin materiaaleissa, mitä siellä navetassa on, että jos siellä on parsimateriaaleissa on rikkoutumia tai joku muu asia repsottaa, mihin se eläin voi loukkaantua, niin kyllä sen lisäksi, että se on se todellinen loukkaantumisriski sille eläimelle siellä navetassa, mutta se on myös, jos sinne sattuu sitten se valvontaeläinlääkäri tekemään tarkastuskäynnin, niin se on semmoinen asia, mihin se kiinnittää helposti huomiota. Ja siitä todennäköisesti aiheutuu sitten tilalle myöskin seuraamuksia rahallisesti. Laiduntaminen ja jalottelu, että monesti se laidunnus joissakin välillä tuntuu, että jotkut tilat pitää sitä niin kuin ihan ylivoimaisesti mahdottomana asiana. Ja varmasti onkin, että on vaikka uusia pihattoja rakennettu semmoisiin paikkoihin, että siinä ei yksinkertaisesti ole kuin vaikka mettää ympärillä, että se ei ole siinä peltojen ympärillä se pihatto. Mutta kyllä se monesti on sille, mä koen, että se on sille tilaväelle helpotus, että ne eläimet pääsee sinne laitumelle tai jalottelemaan, se vähentää sitä painetta siellä navetassa. Myöskin mikä rehustuksellinen arvo sitä varsinkin tänä kesänä on, se vähentää sitten sitä lannanlevitysalan tarvettakin tavallaan, kun sinne laitumellekin jää sitä lantaa. Ja se erittäin paljon vaikuttaa siihen eläinten terveyteen. Et jos nyt vaikka on sitten se pihattonavetta roboteilla ja voi olla sellainen tilanne, että niitä lypsettäviä ei voi sinne laitumelle päästä, eikä sitä laidunta ole siinä ihan vieressä, niin harkitaan nyt ainakin sitten, että jos ne ummessa olevat ja hiehot veisi laitumelle sitten vaikka hieman kauemmaksi. Kiitos, Anne. Nämä yhteystiedot tulee teille viljelijöille näkyviin ja
Kiitos myös Ullalle ja mennään ohjelmassa eteenpäin. Ja jos tulee kysymyksiä, niitä voi jättää tuonne chattiin ja käydä niitä lopuksi läpi. Ja nyt mennään tosiaan pankin puheenvuoroon. Anssi ja Emmakin taitaa olla linjalla. Hienoa, olkaa hyvä. Kiitos, kiitos. Mä yritän jakaa täältä oman esitykseni, niin katsotaan, että milloin alkaa näkymään. Vien tämän kuvan myötä jo ajatukset kohti tulevaa ulkoruokintakautta, eli laidun kausi alkaa, ja vaikka nyt on metrinen hanki tässä päällä, niin kaikista näistä haasteista huolimatta, niin kyllä se kevät koittaa, ja tässä meidän puheenvuorossa halutaan nyt tuoda vähän pankin näkökulmaa siihen, että miten pankki talouden kumppanina pystyy tukemaan sitten maatilayrittäjiä. Tosiaan Anssi Alakopsala olen minä ja toimin Keski-Pohjanmaan osuuspankissa maa- ja metsätalousrahoittamisen parissa, ja meiltä on toinenkin asiantuntija paikalla. Hei kaikille. Mä olen Emma Lokansaari, kanssa samassa organisaatiossa töissä ja täysin vastaan meidän pankin maa- ja metsätalousasiakkuuksista isossa osassa, että suurin osa asiakkaista on sitten minun vastuulla sitten täällä. Oma alue maantieteellisesti ulottuu tuolta Evijärveltä, Teerijärveltä, Ylivieskan, Kokkolan kautta sitten tuonne Kalajoelle, että kaikissa näissä paikoissa on sitten minun asiakkaitani. Ja tosiaan nyt on ihan julkisuudessa käyty aika paljon keskustelua tästä maatalouden kustannuskriisistä. Se on näkynyt monen median sivuilla ja myöskin osuuspankkiryhmä on halunnut näyttäytyä. Ja meidän viesti on koko ajan ollut se, että me halutaan olla maatalouden kumppani, ymmärtää sitä todellisuutta, missä tällä hetkellä mennään. Ja me myös tunnemme hyvin suomalaiset maatilat. Eli Suomen suurimpana maatalousrahoittajana käytännössä karkeasti voi todeta, että vastataan noin 2/3 kotimaisista maatalouksista niiden rahoituksesta, ja olemme sitä kautta talouden matkassa mukana. Tietysti se näköalapaikka, mikä meillä suomalaisen maatalouden rahoitukseen on, niin on mahdollistanut sitten se, että tunnistamme myös nämä maksuvalmiushaasteiden taustalla olleet jo pidempiaikaiset kannattavuusongelmat. Tätä asiaa niin kuin ei pidä kierrellä, ja mielestäni tuossa Nikon alustuksessa aivan loistavasti tuli kyllä esille se tausta, mikä siellä on jatkunut pidempään. Ja meidän tavoite tässä on sen sijaan, että mentäisiin nopeilla helpoilla ratkaisuilla eteenpäin, niin mieluumminkin pureutua sitten niihin ongelman juurisyihin. Koska moni näissä maksuvalmiusvaikeuksissa olevista tiloista on kamppailu näiden haasteiden kanssa jo pidempään. Mutta kokonaiskuva on kuitenkin sellainen, mikä hyvin näyttäytyy myöskin meidän asiakkaiden keskuudessa, että samaan aikaan moni maatilayritys pärjää kohtuullisen hyvin. Eli tässä on selkeästi tällainen polarisaatio myös tapahtunut, että on tiloja, joiden taloudellinen tilanne kaikesta huolimatta on kohtuullinen, jopa hyvä. Ja me osuuspankkiryhmänä tietysti halutaan olla osaltamme turvaamassa sitä, että kotimainen ruoantuotanto jatkuu, säilyy ja meidän huoltovarmuus myöskin on turvattu. Se on meidän yksi perustehtävä ja tänä päivänä ikävä kyllä kovin ajankohtainen teema myöskin. Mitä se paras talouden kumppanuus sitten on, miten se näyttäytyy meidän maatilayrittäjille? Perusviesti on se, että me olemme toteuttaneet ja tulemme jatkossakin toteuttamaan luottojen maksujärjestelyitä tarvittaessa. Sen lisäksi meillä on valmius myös myöntää käyttöpääomaa rahoitusta silloin, kun se on tilan näkökulmasta se oikea ratkaisu. Viesti on myös se, että me emme tarjoa kaikkia kaikille. Siihen ei ole edellytyksiä, vaan pyritään löytämään jokaisen maatilayrityksen kohdalta se paras ratkaisu tilan tarpeista ja tilanteesta tarkastelle. Tämä kustannuskriisi on siinä mielessä tasapuolinen, että se kohtelee kaikkia maatilayrityksiä, eli kipitään samalla tavalla. Mutta tilat, kuten jo edellä noissa puheenvuoroissa on ansiokkaasti todettu, niin ovat kovin eri asennossa
vastaanottamaan näitä haasteita. Joten me pankissa tarkastellaan jokaista järjestelyä, jota lähdetään toteuttamaan tai ylipäätään harkitaan sen yrityksen tuotanto- ja taloustilanteen kokonaiskuva perusteella. Ja jotta tämmöinen kokonaiskuva ylipäätään muodostuisi, niin tietenkin pankin, rahoittajan ja asiakkaan välillä pitää olla yhteinen kieli. Ja jotta tällainen yhteinen kieli ja ymmärrys asioista myöskin aidosti muodostuu, niin me halutaan yhtenä ratkaisuna olla tuottamassa muun muassa maatilayrittäjän talousvalmennusta yhteistyössä ProAgrian kanssa. Emma voi tästä aiheesta sitten kertoa vähän lisää. Emma kertoo myös lisää tuosta OP Maatilan talousanalyysistä. Eli mehän ollaan vuosia ellei vuosikymmeniä jo tuotettu tällaista palvelua meidän osuuspankin maatila-asiakkaille. Talousanalyysi, joka siis tukee sitä, että noita talouden toimenpiteitä on helpompi suunnitella näiden lukujen kautta. Tänä päivänä on myös hyvin yleistä se, että maatilayrittäjä itse kutsuu samaan pöytään, ei pelkästään rahoittajaa, vaan myöskin taloussuunnittelijan, mahdollisesti myöskin vaikkapa meijerin tai teurastamon. Ja sitten tällaista kolmi- tai nelikanta-mallissa pyritään löytämään niitä kokonaisratkaisuja, jotka tukevat tuon talouden tehostamista. Edellistä elyn puheenvuorossa oli aivan loistava patteristo erilaisia keinoja, joilla sitä tuotantoa pystytään tehostamaan ja sitä kautta myöskin taloutta vahvistamaan. Eli nämä asiat tukevat hyvin toisiaan. Elyn puheenvuorossa viitattiin myöskin tähän valtion takauslainaan, eli niin sanottuun maksuvalmiuslainaan. Ja siinä oli myöskin se maininta, että ennen kuin ely sitten käsittelee näitä toukokuussa, niin tuo hakemukseen täytyy liittää pankin luottolupaus. Ja pankki tässä on tietenkin paljon vartijana tältä osin, eli me yhdessä asiakkaan kanssa sitten pohdimme, milloin tällainen valtion takaama maksuvalmiuslaina ylipäätään on se tilan kannalta oikea ratkaisu. Karkeasti voisi todeta näin, että ne tilat, jotka on onnistuneet vuosia tekemään kohtuullisen hyvää taloudellista tulosta ja joiden maksuvalmiuskin on ollut kohtuullisella tasolla, eivät tätä maksuvalmiuslainaa tule tässäkään kriisissä tarvitsemaan. Pankista löytyy joustoja tarvittaessa käyttöpääomarahoitusta ilman tuota valtion takaustakin. Taas ne tilat, joiden kohdalla sitten lisävakuudet olisivat tarpeen, niin hyvin useassa tapauksessa tavallaan se velkaantuneisuus suhteessa käyttökatteeseen jo entuudestaan sen verran korkea, että lisävelka ei kannattavuusongelmia näiden tilojen kohdalla ratkaise, eikä välttämättä lyhennysvapaatkaan ole oikea ratkaisu. Ne ainoastaan siirtää sitä ongelmaa eteenpäin. Joten meidän oma ennuste on se, että näitä maksuvalmiuslainoja ei tulla kovin paljon sinäkään hakemaan. Näitä kierroksia on ollut ensimmäisen kerran vuonna 2017, 2018 ja vuonna 2020. Ja noilla kierroksilla hakemusmäärät on olleet kohtuullisen pieniä ja toteutuneet lainat on olleet hakukierrosta kohde meidänkin pankissa yleensä niin kuin yhden käden sormilla laskettavaa määrää. Ja juuri enempää me emme tässä vaiheessa vielä näitä niin kuin odota. Yhteydenottojakaan ei pankkiin päin ole tältä osin ainakaan vielä kovin paljon tullut, mutta toki tunnistetaan se, että tämä asia keskusteluttaa ja varmasti yhteydenottoja pankkiin tulee ja niitä mielellään myöskin vastaanotetaan. Mutta kun tämmöiseen maksuvalmiuslainaan sitten päädytään, eli pankki siihen myönteisen luottolupauksen antaa, niin tärkeää on tietysti ottaa huomioon, että tämä maksuvalmiusongelman tulee olla sen lain hengen mukainen, eli tilapäinen. Ei voi olla niin, että nämä maksuvalmiusongelmat on jatkuneet jo pitkään vuosia. Ja sillä tuotantotoiminnalla tulee olla myöskin edellytykset jatkuvaan kannattavaan toimintaan tulevaisuudessa. Nämä on ne pääkohdat. Ja ylipäätään luotonannossa keskeistä on se, että yrityksen pitkän tähtäimen menestys on positiivista ja kassavirta riittää velanhoitoon. Ja tässä suhteessa yritysrahoituksen periaatteet on täysin samat, riippumatta siitä, mikä se päätuotantosuunta on. Eli
Pääviesti on se, että ratkaisuja löytyy, joustoja löytyy, lisärahoitusta löytyy. Tämä käsillä oleva kustannuskriisi ei sinänsä ole pankkikriisi tai minkäänlainen rahoituskriisi. Meillä on valmiudet myöntää rahoitusta, myöntää joustoja, mutta ne tehdään kohdennetusti aina sen tilan, taloudellisen tilanteen perusteella. Vielä lyhyesti sananen tuosta korkomarkkinasta, eli tämä kustannuskriisi ja inflaatio, joka euroalueella on kehittynyt, luo toki paineita myöskin korkojen nousulle. Ja tämähän on yksi osa sitten kustannusten nousua. Tuossa vasemmalla puolella on 12 kuukauden Euriborin markkinaodotus ja lähinnä tuo korkokäyrä markkinaodotus, kuinka jyrkästi se on muuttunut tässä ihan alkuvuoden aikana. Eli jos markkina vielä puoli vuotta sitten odotti, että 12 kuukauden Euribor pysyy negatiivisena tuonne suunnilleen vuoteen 2026 saakka, niin ennuste on nyt se, että hyvin nopeasti tuo Euribor nousee lähelle tuota 1% tasoa. Sinällään maltillinen korkotaso, jos miettii, että miten markkinakorot on historiassa käyttäytyneet. Mutta tämä markkinakorkojen nousu aiheuttaa myös sen, että nämä kiinteät korot, korkosuojausten hinnat on myöskin lähteneet kasvuun. Ja tuossa oikealla puolella kuvaajassa on 10 vuoden tasalyhenteisen korkoputken hinnan muutos. Niin kuin nähdään, niin viimeiset vuodet tuolta vuodesta 2015 saakka tällaista 10 vuoden kiinteää rahaa on saanut hyvin edullisesti. Erityisesti ihan nämä viimeiset vuodet jopa tuolla 0,6% tasolla, mutta nyt nopeasti tässä vuodenvaihteen jälkeen hinnat on nousseet tuonne lähes 1,4% tuon 10 vuoden kiinteän koron osalta. Viesti on se, että edelleenkään ei ole myöhäistä varautua korkojen nousuun. Historiallisesti nuo suojaustasot on edelleen edullisia. Ja semmoinen rohkaiseva viesti tässä on se, että meidän alueella, jossa on paljon kotieläintuotantoa, meillä on myöskin suhteellisesti paljon korkotukilainoja, joissa on se 3% korkotuki, joka riittää niin kauan kuin sitä korkotukea on jäljellä. Ja kiitos näiden pitkään jatkuneiden matalien markkinakorkojen, niin korkotuki yleensä niin kuin riittää. Lisäksi meillä yrittäjät on olleet kaukaa viisaita ja suojanneet sitten vapaarahoitteisia lainoja eri koronvaihtosopimuksilla, korkokatoilla, korkoputkilla, ja näin ollen tämä mahdollinen korkotason nousu ei tule kyllä niin kuin suuressa määrässä haastamaan meidän maatilojen taloutta ja kassaa. Mutta jos tämä asia askarruttaa, ja nyt kun Nikokin on haastanut tarkkailemaan kattoja tuon lumikuorman takia, niin voi olla ihan paikallaan myöskin tarkailla korkokattoa, ja jos se asia kiinnostaa, niin olkaa omaan pankkiinne yhteydessä. Mutta mä siirrän puheenvuoron Emmalle. Emma voi vähän kertoa, että miten tuo OP Maatilan talousanalyysi toimii. Joo, tosiaan osana meidän kumppanuutta niin ollaan tarjottu jo pitkään maatilojen talousanalyysiä meidän asiakkaille, joten on varmasti isolle osalle meidän asiakkaista jo vanha tuttu tapa, eli ihan ilmainen palvelu on kyseessä, ja se pystyy ihan tuolta sähköisesti verkosta nykyisin lähettämään ja täyttämään ne tiedot sitä analyysiä varten. Ja nyt ajankohtainenkin asia siinä mielessä, että nämä verolomakkeet alkaa varmaan isolla osalla valmistumaan, jos ei ole jo sitten valmistunut, niin voi sitten jo suoraan lähettää myöskin sitten PDF-muodossa sieltä verkon kautta ne analyysiin. Ja koska ollaan nyt semmoisessa toimintaympäristössä me pankit ja rahoittajatkin, että kaikki niin kuin ennakointi ja ennustettavuus ja niin kuin se, että ollaan hyvissä ajoin liikenteessä asioiden kanssa, niin se luo paremman pohjan tarvittaville järjestelyille tai lisälaina neuvotteluille, niin lähettäkää analyysiin tiedot ja teidän omaan pankkiin sitten mahdollisimman pian, ja kun se analyysi valmistuu, niin sitten voidaan yhdessä käydä mennyttä vuotta läpi ja ennustella vähän tulevaa vuotta ja tarkastella, että onko mahdollisesti tämän vuoden aikana tarvetta tehdä jotakin
jotakin muutoksia olemassa olevissa rahoituksissa tai onko jotain uutta lisärahoitustarvetta siellä tilalla. Eikä PDF-muotoisena lisää, vaan sinne nuo kakkoslomakkeet tai sitten jos on vielä lisäksi elinkeinotoimintaa sitten vitoslomakkeella harjoitettavana. Osakeyhtiömuotoisilla tiloilla sitten tarvitaan tilinpäätösanalyysiin sitten ihan viimeisin vahvistettu tilinpäätös ja jos siitä tilinpäätöksestä on kulunut yli 6 kuukautta, niin sitten tuorempaa väliajoa. Se, että me pystytään kokonaisvaltaisesti arvioimaan niiden tilojen taloudellista asemaa, niin me pyydetään yleensä sitten myös lisätietoa kaikista lainoista ja niiden maksuohjelmista, että on hyvä varautua, että kirjanpidosta esimerkiksi lainaerittely on saatavissa, että minkä verran on esimerkiksi sitten pankkilainojen ulkopuolisia vastuita ja minkä verran niissä lyhennysohjelmia on. Ja nykyisessä tuotantosopimusympäristössä niin myöskin niin kuin tämä nykyiset voimassa olevat tuotantosopimukset, jos niitä on, ja tuotantoraportit siihen liitteeksi myöskin, niin näitä todennäköisesti tullaan sitten pankista kysymään. Ja koska maksuvalmius ennustetaan, että saattaa tämän vuoden aikana heikentyä tiloilla, niin myös tämä ennustettavuus paranee silläkin, jos tiloilla on saatavissa sellainen jonkunlainen kassabudjetti, ja tätä saatetaan myöskin joissakin tilanteissa edellyttää meiltä sitten, mikäli järjestelyitä on tarvetta tehdä, niin tämmöisiä asioita olisi hyvä niin kuin varautua pankkiin päin keskustelemaan, mutta kaiken kaikkiaan tärkeää on se, että pitää niin kuin kynnyksen matalalla olla yhteydessä sinne omaan pankkiin ja siihen omaan yhteyshenkilöön. Sitten pystytään kaikissa parhaiten yhdessä miettimään oikeita ja oikea-aikaisia toimia sitten sen talouden näkökulmasta. Sitten myös toinen asia, mistä ollaan yhteistyöstä erittäin ylpeitä ja innokkaita, ja tämä on myöskin osana OP-ryhmän vastuullisuutta ja kumppanuutta maatalousyrittäjien kanssa. Yhdessä ProAgrian kanssa ollaan toteutettu jo useampi talousvalmennus, toteutetaan etänä ja uusin seuraava on alkamassa 23.3. Eli tähänkin kerkeää vielä mukaan sitten lähteä, että vaikka minulle voi sitten ilmoittautua suoraan halukkuuteensa, jos haluaisi lähteä tähän vielä mukaan. Tässä on niin kuin esimerkki tästä, minkä tyyppisesti ja minkä sisältöisiä nämä talousvalmennukset on ollut. Koostuu yleensä 4 tämmöistä etävalmennuspäivästä, joiden välissä on sitten välitehtäviä ja kouluttajina ja valmentajina. Näissä on toiminut sitten ProAgria-asiantuntijoita. Siellä on Nopasen Ari ensimmäisellä päivällä ja Parkkosen Antero toinen, Koiviston Petri ja Sipponen Antti on siellä yhteyshenkilöitä, jotka valmentajina on toiminut. Ja näitä otsikoita, mitä käydään läpi, niin lähtee ihan talousjohtamisen perusteista ensimmäinen päivä ja sen jälkeen siirryttäisiin taloushallintoon, tilinpäätöksien analysointiin, budjetointiin, investoinneista, rahoituksista, riskien hallinnasta on sitten kolmannella jaksolla ja sitten tämmöinen pidempiaikainen strategiatyöhön keskittyvä päivä on sitten tämä viimeinen, että nämä ollaan yhteistyössä järjestetty ja tarjottu asiakkaille ja näihin on odotettavissa, että tulee myöskin sinne verkkoon näkyvyyttä vielä niin kuin tämänkin kevään aikana, että näitä toteutuksia tulee todennäköisesti kyllä useampia, että ihan vähän kysynnänkin mukaan, niin olkaa yhteydessä aina omaan pankkiin tai minunkin kautta pystyn sitten ilmoittaa teitä asiakkaita tänne. Jos halukkuutta on ja hintakin on haluttu näissä pitää suhteellisen huokeana, että nämä on kyllä ollut edullisia ja yrittäjiltä saadun palautteen perusteella, niin nämä on ollut kyllä on koettu hyödyllisiksi. Eli tässä on yksi hyvä ratkaisu siihen haasteeseen, mikä tuo Elynkin puheenvuoro edellä esitti, eli sen oman osaamisen täydentäminen on aina tärkeää. Ja yhtä lailla, mitä Niko edellä totesi, että yksin ei pidä jäädä, niin se pitää myös paikkansa. Tässä on yksi hyvä väylä ryhmäytyä ja kuulla vähän eri tuotantosuuntien ajatuksia
tästä vallitsevasta tilanteesta ja antaa sitten edellytyksiä myös siihen toiminnan kehittämiseen ja keskusteluun myöskin rahoittajan kanssa niistä toimenpiteistä, mitä tilalla tulee tehdä tuon talouden tasapainottamiseksi. Tässä oikeastaan meidän pankin puheenvuoro. Meidän puolesta kiitos ja oikein paljon tsemppiä haasteisiin. Kiitos, kiitos Emma ja Anssi. Otetaan kysymykset sinne loppuun. Voitte niitä tuonne chattiin kirjoitella tässä tilaisuuden aikana. Ja mennään meidän ohjelmassa eteenpäin ja annetaan ProAgrialle puheenvuoro. No niin, terve vaan. Eli mä oon Mäkiäsilä Hanna ja toimin tuotantotalouden asiantuntijana täällä ProAgriassa. Ja mun toimisto on tosiaan tässä Toholammilla, mutta asiakkaita löytyy sitten ympäri Keski-Pohjanmaata. Joo, terve. Mä oon Kukkeenmäen Aleksi ja talousneuvontaa Keski-Pohjanmaan ProAgrialla on nyt tehnyt. Ja Vetelissä on toimisto, mutta Kokkolassakin päin on tullut paljon liikuttua ja useasta suunnasta löytyy myös asiakkaita, sitten, kenen kanssa teen töitä. Ja terve, minä olen Taneli Raha ja mun toimisto löytyy Kalajoelta ja on tosiaan kasvituotannon asiantuntija ja teen myös sitten näitä peltotukihakuja. Joo, tosiaan talouden tunnusluvut suunnittelun pohjana ja käytän tästä talouspuolesta oman puheenvuoroni. Ja kyllähän tässä tilanteessa nyt niin kuin kokonaisuuden tarkastelu talouden näkökulmasta, niin se on tärkeää ja tämä talouden seuranta ja sen merkitys on kasvanut. Eli niiden historiatietojen perusteella sitä tilan kehityksen suuntaa pystytään katsomaan ja se antaa myös pohjaa sille tulevaisuudelle ja sen tulevaisuuden riskien analysoinnille ja sen sietokyvyn selvittämiselle. Se on käytännössä niin kuin pakettina tämä huolellinen talouden seuranta ja budjetointi, mikä niin kuin liittyy vahvastikin tähän asiaan. Kustannuspuntari, se on enemmän lypsykarjatiloille, mutta on hyvä esimerkki siinä, että kustannuspuntari näyttää sen maidon tuotantokustannuslaskelman ja erittelee se osioihin, että mitkä kaikki siihen vaikuttaa ja näyttää niiden eri panoksien kustannuksen osuuden siitä kokonaiskustannuksesta. Ja se liittyy hyvinkin vahvasti tähän viimeiseen täppään tässä ensimmäisessä kohdassa, että keskitytään niihin asioihin, joihin pystytään vaikuttamaan. Että kun on eri tuotantoja eri tiloilla ja mikään tila ei tietenkään ole samanlainen, niin jokaisella tilalla on ne omat semmoset kohdat, mihin voidaan sitä muutosta tehdä ja ne asiat, joihin voidaan vaikuttaa, niin vaihtelee. Ja talouden näkökulmasta tämä lohkojen jaottelu kasvukunnan perusteella hyvin ja huonoihin toimii hyvänä esimerkkinä siinä, että nyt kun lannoitteiden kustannukset on noussut kovasti, niin sen hyvän sadon saamiselle ja sen edellytykset kuitenkin on se, että ei voida enää käyttää niitä panoksia yhtä paljon tai se ei ole taloudellisesti järkevää ripotella samalla rahalla vähemmän lannoitetta jokaiselle lohkolle, vaan pitäisi selvittää se, että mitkä lohkot siellä peltopuolella on niitä tuottavimpia, joilla sitä satoa voidaan parhaiten saada ja käyttää sitten kompensointia näillä tuilla sitten siihen kustannuksen niin kuin kirimiseen. Tuossa oli nostettuna tämä neuvoraha tässä tilaisuuden esitteessä ja neuvorahaa on pystytään hyödyntämään velkajärjestely, maksuvalmius ja budjetointilaskelmissa ja aiemminkin oli selvinnyt noista aikaisemmista esityksistä juuri tämä valtion takaama maksuvalmiuslaina, niin siihen tehdään laskelmia ja sitä taloussuunnittelua ja myöskin investointeihin sitten niihin tukihakuihin tehdään laskelmia ja näissä alustavissa suunnittelussa voidaan neuvoa hyödyntää ja sitten myös laskelmia ihan niin sanotusti kovalla rahalla tehdään ja se on niin kuin
yhteenvetona, että ei yhtä oikeaa ratkaisumallia, mikä sopisi kaikille tiloille, koska tilanteet on selvästikin erilaisia ja eri tilat on erilaisessa asemassa tällä hetkellä. Jatkaako Taneli sitten eteenpäin? Joo, eli sitten peltoviljely näkökulmasta mietitään ratkaisuja, että miten sitä peltoviljely tulisi sopeuttaa tässä uudessa markkinatilanteessa. Kyllähän niin kotieläintiloilla varsinkin niin semmoinen suunnitelmallisuus on tosi tärkeää, että laskettaisiin tarpeet niille eri eläinryhmille rehuille ja mietittäisiin ne laadut, että mitkä vastaa minkäkin eläinryhmän tarpeita hyvin. Ja sitten suunniteltaisiin sitä peltoviljelyä niin siltä pohjalta, että vaikka joku tila pystyisi erittäin tehokkaastikin tuottaa rehua ja saamaan halvalla, mutta niin ei sitä silti ylemmäärin kannata tuottaa säilörehuakaan, että sillä ei sitten käytännössä ole mitään arvoa sille ylimääräiselle rehulle, koska säilörehulle ei taho olla markkinoita sitten, että ei sitä oikein taho saada myytyäkään ja kovin pitkiä aikoja varastuakaan ei kannata niinkö pitää, että ei se siitä paremmaksi ainakaan muutu siellä varastossa. Ja kyllä se varastokin kannattaa huomioida, että jos sitä on päässyt kertymään enemmänkin, mitä olisi niin kuin hyvä olla, niin sitten voidaan miettiä, että pitäisikö ensi vuoden aikana sitten pikkusen syödä niitä varastoja pienemmäksi. Että sekin on yksi tapa sitten säästää tulevan kasvukauden tuotantokustannuksissa. Ja tosiaan sitten olisi hyvä miettiä, että mille pelloille niitä panoksia kohdennetaan, että varmasti saadaan hyvä satoa vasten niille lannoitteillekin. Ja sitten se tilanne, että jos on tällä hetkellä vielä lannoitteet ostamatta, niin pitäisi selvittää, että mitä lannoitelajeja on vielä saatavilla, että kaikkia ei edes ole. Ja minkälainen määrä pystytään hankkimaan, että mihin kassa tai maksuvalmius riittää. Että ei meidän ole järkeä tehdä suunnitelmaa, semmoista suunnitelmaa, mitä ei käytännössä sitten pystytä toteuttaa. Ja sitten jos on tilanne se, että ei pystyttäisikään ostamaan niin paljon lannoitteita, että voitais säilörehusta tuottaa se määrä, mitä tarvittaisiin, niin siihenkin voidaan löytää ratkaisuja, että lopetettaisiin vaikka osa nurmista ja pistettäisiin ne jollekin yksivuotiselle monilaiselle seokselle, mikä sitten pärjää vähemmälläkin lannoituksella ja sitä kautta tuotettaisiin vaikka niille hiehoille ja umpilehmille rehuja, niin tämmöisiäkin ratkaisuja ollaan tehty. Ja sitten tietenkin kasvinviljelytilojen näkökulmasta, niin kyllähän vielä pystytään vaikuttaa siihenkin, että mitä kasveja viljellään ensi kesänä. Että esimerkiksi rypsillä on todella hyvä hinta tällä hetkellä ja sitä kyllä kannattaa harkita, että kylväisikö ensi kesänä, koska todennäköisesti sille voi saada aika hyvän kannattavuuden. Sitten on myös muitakin kasveja, mitä voi miettiä, että jos halutaan kasvukuntoa vaikka maansa parantaa, niin voidaan erilaisia viherlannoitusnurmia miettiä, tai sitten ihan satokasveistakin, niin tämmöinenkin meillä ehkä uusi vanha kasvi on hamppu, ja esimerkiksi kuituhampulle nyt haetaan viljelysopimuksiakin. Kaikkia uusia juttujakin voidaan miettiä. Ja sitten neuvorahaa pystytään myös hyödyntämään niin kasvustokäynteihin ja laidunkäynteihin ja sitten vaikka näiden eri lannoitusstrategioiden pohtimiseen, että mikä olisi fiksuinta. No sitten yksi juttu, mitä mä haluaisin vielä nostaa esille, että vaikka nyt puhutaan ensi keväästä, niin voi niitä kriisejä tulla vielä jatkossakin ja tästäkään ei tiedä, kuinka kauan niin kuin vaikka lannoitteiden hinnat pysyy korkeana, että tulisi miettiä sitä omaa peltoviljelyä kokonaisuutena, että viekö se maan kasvukuntoa parempaa vai huonompaa suuntaan. Että ihan kaikilla toimilla, mitä me siellä pellolla tehdään, niin sillä on vaikutusta siihen peltoekosysteemin toimintaan ja se vaikutus on joko aina positiivinen tai negatiivinen, että kyllä tulisi tarkastella, että
viekö se eteenpäin vai takaisinpäin, että sillä maan kasvukunnolla ja multavuudella on kuitenkin tulevaisuuden kannalta tosi merkittävä vaikutus siihen, että miten ne meidän viljelykasvit ja pelto pystyy vastaamaan niihin sääolosuhteiden haasteisiin. Mä kerron vähän nyt sitten ajatuksia tuolta tuotannon näkökulmasta ja siitä, että miten siellä voitaisiin sitten lähteä tässä tilanteessa niitä asioita lähestyy ja ratkoo. Ja sitten tuolla Elyn puheenvuorossa tulikin se esille, että sillä huonolla säilörehulla ei oikeastaan tee mitään tai että ei haluta sitä huonoa säilörehua, vaan tuolla syötettävän säilörehun laajulla on suuri vaikutus käytettävään väkirehuprosenttiin, eläinten syöntiin ja maidon pitoisuuksiin. Ja tärkeää on se, että ne kaikki syötettävät karkearehut ja muut kotoiset rehut on analysoitu ja sitten haetaan se oikeanlainen täydennys sitten sen mukaan. Ja tosiaan tuolla kasvukaudella nuo korjuaikanäytteet ja raaka-ainenäytteet on sitten oleellisia, että voidaan varmistua siitä korjuun oikeasta ajankohdasta ja sitten raaka-ainenäytteillä saadaan vähän ennakkokäsitystä siitä, että mitä sinne ruokintapöydälle on tulossa. Ja tosiaan näiden analyysien ottoon voi sitten tarvittaessa hyödyntää myös neuvojien apua ja tuota neuvorahaa. Ja tuohon sitten otettu tuommoinen kuva tuohon vierelle, missä on vertailtu sitten säilörehun laajun niin kuin rahallisia vaikutuksia ja siellä taulukossa on verrattu hyvää säilörehua ja sitten vähän tuommoista huonompaa säilörehua. Ja sieltä kuvasta näkyy sitten, että minkälaisia vaikutuksia noilla säilörehuilla on tuonne meijerin maidon määrään ja maidon pitoisuuksiin. Ja sitten myös se, että kuinka paljon tuo ostorehukustannus nousee sitten tuolla heikommalla säilörehulla, koska sitä joudutaan sitten täydentämään suuremmalla väkirehumäärällä. Ja tässä on tosiaan käytetty niin kuin täysrehuruokintaa. Ja 50 lehmän karjassa tämä ero noiden säilörehujen välillä tekee 200 € päivässä, mikä tarkoittaa sitten vuoden jaksolla kuitenkin useampaa 10 000 €. Että tietysti on monia asioita, jotka vaikuttaa muutkin kuin pelkkä säilörehu, mutta tässä on niin kuin tähän esimerkkiin haluttu sitten ottaa tuo säilörehun laajun vaikutus. Ja tietysti tässä tilanteessa on sitten tärkeää myös se, että kilpailutetaan niitä ostorehuja, mutta sen kilpailuttamisen edellytyksenä on sitten se, että tiedetään se oma ostorehukustannus, että mihin lähdetään sitten sitä vertaamaan. Ja tuon ostorehukustannuksen voi sitten halutessaan selvittää esimerkiksi tuon meidän käyttämän seurantalaskelman avulla. Ja sitten kun niitä ostorehuja kilpailutetaan, niin täytyy ottaa huomioon se, että se tonnihinnaltaan halvin rehu ei ole aina sitten se paras rehu, vaan siellä pitää miettiä sitä, että miten se rehu vaikuttaa pitoisuuksiin ja maitomääriin ja mikä se rehun niin kuin käyttömäärä siellä tulee olemaan, että oikeasti valitaan sitten se rehu, mikä vastaa niitä tilan tavoitteita. Ja sitten ruokinnan niin kuin oikeanlaista optimointia ja sitten niitä ostorehujen vertailuja voi tehdä sitten esimerkiksi tuolla meidän käyttämällä karjakompassiohjelmalla, millä voidaan sitten optimoida eri perustein noita rehuja sitten. Ja minun maatilastani löytyy erilaisia tuommoisia kustannuslaskureita, mistä Aleksikin tuossa jo mainitsi, eli esimerkiksi tuo kustannuspuntari ja maidon yksikkökustannuslaskelma, millä voi sitten kartoittaa niitä tilan suurimpia kustannuseriä. Ja tosiaan ne kustannuslaskurit on siellä kaikille tuotosseurantatiloille nähtävissä. Ja kustannuspuntarin käyttöön voi sitten ja tulkintaan voi sitten myöskin tilaa hyödyntää halutessaan tuota neuvorahaa. Ja sitten myöskin tilalla voidaan lähteä miettimään erilaisia tämmöiseen tuotantoon liittyviä tekijöitä, mitä voi olla esimerkiksi sitten tuo tasainen poikimajakauma, että mietitään, että milloin ne eläimet siellä omalla tilalla oikeasti poikii, tuleeko sinne niitä poikimaruuhkia ja millä keinoilla sitä ruuhkaa voidaan sieltä mahdollisesti sitten lähteä niin kuin saan. Ja
sitten jos mietitään, niin kuitenkin se tasainen poikimaajakauma siellä tarkoittaa sitä tasaista tuotantoa sopimustuotannossa sitä, että vältetään niitä, niin kuin, vältetään paremmin sitä B- ja C-maajon tuottamista. Ja myöskin sitten työt jakautuu tasaisemmin, töiden organisointi on helpompaa ja sitten mikä myöskin todella tärkeää, että se vaikuttaa sitten siihen omaan jaksamiseen, mikä tuossa jo todettua, että se oma jaksaminen on siellä se ykkösasia. Ja sitten myöskin voidaan pohtia tätä karjan terveyttä, että mitkä siellä omalla tilalla on niitä yleisimpiä poiston syitä, missä vaiheessa niitä poistoja tulee, onko ne niitä vanhempia lehmiä vai onko siellä esimerkiksi paljon poistettavia ensikoita, millä mallilla on tilan niin kuin vasikkaterveys ja olisiko siellä sitten semmoisia keinoja, joita halutaan pohtia, että saadaan ne vasikat sitten parhaaseen mahdolliseen alakuun ja tosiaan sitten että mikä se karjan, oman karjan kestävyys siellä sitten on. Ja myöskin sitten tuo tuotoksen optimointi voi olla jollain tilalla semmoinen pohdinnan paikka, että tuotosta nostamalla sitä samaa maitomäärää voidaan tuottaa myös pienemmällä eläinmäärällä, mikä vaikuttaa kustannuksiin ja tuo sitten mahdollisesti myös lisää tilaa sinne navettaan, koska se vaikuttaa sitten myös niiden kasvatettavien uudistuseläinten ja nuorkarjan tarpeeseen ja että ei tuoteta sitä nuorkarjaa sitten yli tarpeen ja nuorkarja saa myös enemmän tilaa kasvaa ja saadaan parempia. Ja niin kuin tässä nyt on jo moneen kertaan sitten tietysti todettu, että jokainen tila on hyvin erilainen eikä ole olemassa semmoista yhtä oikeaa sapluunaa siihen, että mitä siellä tilalla pitäisi tehdä, mutta esimerkiksi mahdollista on se, että meidän ProAgrian tämmöistä karjatsekkikäyntiä voi hyödyntää siihen, että kartoitetaan siellä niitä tilan kehityskohteita ja niitä, että mitkä on niitä asioita, mihin lähdetään keskittyä ja sitten tämmöisiin erilaisiin niin kuin kehittämiskohteisiin, mitä siellä mahdollisesti havaitaan, niin voidaan sitten syventyä vielä tarkemmin tämmöisiin täsmäpalveluiden avulla, joissa käsitellään sitten tiettyjä asioita ja näihin täsmäpalveluihin tila voi myöskin sitten hyödyntää sitä neuvorahaa. Ja Aleksi voi sitten vielä sanoa myös loppuun sana-asia. Joo, mä voin tähän loppuun. Tässä on tosiaan nyt maitopuolelta tämmöinen kuva, että millä kaikella on vaikutusta. Ja taloushan näyttää sen tekemisen tuloksen, eli riippuen sitten siitä tuotannosta ja sen suunnasta oli mikä tahansa, että kun ne ratkaisut on tehty ja se prosessi on ajettu läpi, niin se lopputulos on sitten näkyy siellä talouden puolella. Ja se, että tämä kuvastaa mun mielestä hyvin sitä, että mitenkä laaja ja kokonaisvaltainen tämä kokonaisuus on siinä mielessä, että jokainen asia kuitenkin liittyy toisiinsa ja semmoisena yhteenvetona siihen, että jos toiminta ei muutu, niin silloin myöskään se tulos ei muutu ja neuvonnan tarkoitus on olla teidän viljelijöiden apuna niin kuin löytämässä näitä kehityskohteita tässä prosessissa, että juurikin näihin, että mihin voidaan vaikuttaa ja ProAgrialta löytyy sitä osaamista laajalta kirjolta ja teitä varten me täällä ollaan ja myöskin sitä varten, että löydetään se paras mahdollinen ratkaisu sitten sille tilalle, mikä tila kyseessä ikinä onkaan. Mutta tässä nyt meidän esitys sitten oli. Joo, ja loppuun tuonne laitoin vielä sitten nuo nettiosoitteet, mistä löytyy sitten asiantuntijoita. Sieltä pystyy haulla hakemaan ja asiantuntijathan tavoittaa sitten myös etunimi.sukunimi@proagria.fi sähköpostilla. Oikein paljon kiitoksia Aleksi, Taneli ja Hanna hyvästä ja napakasta esityksestä ja laittoi meidät ajattelemaan tuo loppu Aleksin loppukaneetti, että muutoksiin on niin kuin oltava meissä niin valmiutta ja siihen niin kuin nyt on syytä kiinnittää huomiota, että mitä minä voin omassa toiminnassani muuttaa. Mutta mitään ei voi muuttaa, jos ei oma hyvinvointi ole kunnossa ja nyt annankin puheenvuoron Suville, mutta Suvi, ole hyvä.
Kiitos, kiitos. Täältä myrskyn keskeltä laitan kameran kohta kiinni, kun yritän säästellä ja varmistella, että linjat pelittää ja ääni ainakin kuuluu. Mutta heippa vaan kaikille Lempiälä Sufi ja myötätulta tuottajalle kakkoshankkeesta. Hankkeesta nyt sitten hyvinvoinnin asioihin. Ja tuota hankkeesta nyt ylipäätänsä sitten sanon, että hanke on edelleen voimissaan ja toimissaan ja yrittäjien käytettävissä ja myöskin sidosryhmien käytettävissä. Eli tuota, tämä voisi loppua ainakin nyt sitten tätä hanketta. Mutta tuota, sitten itse asiaan, eli tuota, palaan jälleen kerran tämmöisten perusasioiden äärelle. Eli jos ajatellaan toimintakykyistä ja järkeviä päätöksiä tekevää ihmistä, niin on tietyt perusasiat, mitkä pitää täyttyä ja mistä pitää huolehtia, että kyetään toimimaan ja tekemään päätöksiä. Ja tuota perusasioista, kun puhutaan, niin puhutaan todellakin ihan yksinkertaisista ja normaaleista asioista, syömisestä, nukkumisesta, ihmisten kohtaamisesta, levosta, mielekkäästä tekemisestä ja harrastamisesta. Ja valitettavasti nämä on nyt semmoisia asioita, että näitä ei voi kukaan tehdä kenenkään puolesta. Se ei kauheasti niin kuin auta ketään, vaikka yrittäisikin, vaan niin kuin nimenomaan nämä on sen oman toiminnan alla. Ja niin kuin tässä on nyt jo monen puhujan sanomisia ollut, että mikään ei muutu, jos ei itse tee jotain toisin. Ja tuota hankkeen puitteissa voin kertoa, että aika usein kuulen sitä, että ei ennätä harrastaa, ei ole aikaa nukkua riittävästi tai levätä riittävästi. Ja tuota, mun on kauhean vaikea sitä uskoa. Kysymys on kuitenkin valinnoista ja niistä, että mikä me koetaan tärkeää. Toinen juttu on sitten arjen ja ajan hallintataidot, jotka on sitten vähän oma lukunsa. Mutta tuota, se mun viesti niin kuin on, että perusasiat täytyy olla kunnossa, jolloin ihminen voi paremmin, kestää paremmin kriisejä ja vastoinkäymisiä. Ja se oivallus sitten siihen, että meistähän ei kukaan tästä maailmasta selviydy yksin. Ei todellakaan, eikä ole tarkoituskaan. Ja tavallaan se avun pyytäminen, näytän tuossa heti seuraavaksi auttajatahoja, on se avun pyytäminen ja tavallaan se avun vastaanottaminen. Ei saisi millään tavalla olla niin kuin, tässä maailmassa niin kuin enää mitenkään häpeällistä tai siihen ei saisi liittää sitä semmoista ajatusta, että olen jotenkin huono, kun en selviä kaikesta yksin, vaan niin kuin kyllä nykypäivänä yhteistyö ja avun pyytäminen on niin kuin iso asia ja se on niin kuin sitä suurta viisautta. Ja etenkin sitten, että sitä apua pyydetään ajoissa. Mielekkään tekemisen tuolta nostan vielä perusasioina, jolla tarkoittaa nimenomaan sitä, että se ei ole työtä, vaan se on jotain muuta. Se on niitä voimavaroja, mistä ihmiset saa voimia ja saa tavallaan katkaistua sitä arkea. Toisille on laskuvarjohyppyä ja toiselle villasukkakävelyä, kolmannelle lukemista, ihan mitä tahansa, kunhan se on sitä semmoista voimauttavaa ja tavallaan sitä semmoista, mitä tykkää tehdä. Ja olen ihan varma, että jokaiselta ihmiseltä löytyy joku tämmöinen asia, joka ei ole niin kuin työtä. No niin, sitten palaan asiaan, että auttajia on. Ja tuota, tämä on ensimmäisen hankkeen puitteissa piirretty osittain vähän sekavankin näköinen pallukkakuvio. Mutta tuota, tänne on koitettu nyt laittaa kaikki sidosryhmät, kenen kanssa maatalousyrittäjät on tekemisissä. Ja tuota, nyt hanketyön puitteissa väitän, että kaikkien sidosryhmien tavoite on se, että yrittäjä ja yritys pärjää. Ja tavallaan kun siellä ympärillä on aika paljon ihmisiä, aika paljon erilaisia tahoja,
niin niitä auttajia myöskin on paljon. Eri asia on se, että onko sitä apua pyydetty tai kysytty. Mutta tavallaan näistä niin kuin pystyy kaikki jollakin tapaa omalla alallaan niin kuin auttaa ja olla tukena. Ja mutta että kukaan ei pysty arvata eikä lukea kenenkään ajatuksia siitä, että tarvitsiko sitä apua, vaan sitä täytyy itse olla rohkeasti niin kuin pyytämässä. Tähän liittyy tähän ihmismassaan sellainen pienoinen haaste. Eli kun täällä on näitä eri tahoja todella, todella paljon ihmisten ympärillä ja auttajatahoja on useita, niin tavallaan se, että kannustan sidosryhmiä sekä yrittäjiä itseään vaatimaan myöskin sitä, että nämä sidosryhmät tekevät yhteistyötä, ettei siinä vahingostakaan käy niin, että niitä yksittäisiä neuvoja on niin kuin vähän sieltä täältä ja tuolta, joka ehkä pahimmassa tilanteessa niin kuin vähän jopa sekoittaa sitä yrittäjän omaa tilannetta sitten, kun saattaa olla vähän ristiriitaisiakin neuvoja, että yhteistyöllä kaikki päästään parempiin tuloksiin. Rohkeasti hyödyntämään ympärillä olevien ihmisten apukeinoja. No sitten niin kuin sanoi jo edellinenkin, proakseja, että kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tässä on nyt vähän toisella tapaa esitetty, kaikki vaikuttaa kaikkeen, ja tämähän kattaa nyt sitten yrittäjät ja palkansaajat ja kaikki. Tämä on meillä ihmisillä kaikilla sama juttu, eli mikäli jossakin elämän alueella on haastetta, se vaikuttaa haluttiin tai ei, niin myöskin sinne työelämään. Samoin kuin jos työelämässä on haastetta, on yrityksessä haastetta, niin vaikuttaa myöskin sinne meidän yksityiselämään. Ja tämä kaikki pitäisi niin kuin vielä ymmärtää, näiden vaikutus, ja tavallaan sen näkökulman pitäisi olla aika laaja, jolloin me ehkä oivalletaan se, että mikäli haastava tilanne on, niin ne haasteet, niillä on hyvä mahdollisuus levitä. Etenkin siinä tilanteessa, että asioihin ei niin kuin pyydetä apua riittävän ajoissa. Sitten hypätään tänne ja tähän hetkeksi pysähdytään. Miten sitten voidaan auttaa? Ja nimenomaan niin kuin, tässä kohtaa puhutaan maatalousyrittäjistä. Ja tämä ensimmäinen listaus on vähän niin kuin tämmöisiä hankkeen asioita. On sitten myötätuottajalle hanke tai meillä on Välitä viljelijästä -projekti. Meidän työtä on yrittäjän apuna olla jakamassa sitä huolta ja etsimässä ja organisoimassa niitä, kerätä verkostoja ympärille, mihin asioihin tarvitaan apua. Aina välttämättä ei tarvitakaan ketään muuta. Voi olla, että asioita selviää ja ratkeaa jo ihan sillä, että sen huolensa ja murheensa saa jaettua jollekin. Samoin kun on pitkät listat olemassa erilaisia työkaluja ja menetelmiä muun muassa sinne ajanhallinnan asioihin, näkökulman laajentamiseen tai vaihtoehtojen mahdollisuuksiin, hakemusten täyttämiseen ja näihin muihin tukitoimiin, mitä on yhteiskunnalla tarjolla. Se, mikä hanketyössä näyttäytyy, niin on tavallaan se, myöskin se, että sille omalle toiminnalle vähän niin kuin tokaistutaan itse kukin tieten työssämme ja elämässämme. Ja tavallaan se on semmoinen asia, mikä ehkä täytyy jollakin tapaa hyväksyä. Ja tavallaan kun niistä asioista puhuu jonkun toisen kanssa, joka katsoo niitä asioita ehkä vähän eri näkökulmasta, niin voikin tulla suuren suuria oivalluksia. No sitten lisää tämmöisiä apukeinoja. Yhteiskunnan järjestelmät on suhteellisen mittavat ja kattavat. Ja on sitten yrittäjä tai palkansaaja tai työtön tai eläkeläinen tai mikä tahansa tai minkälaisessa asemassa hyvänsä, niin meidän yhteiskunnan järjestelmistä valtaosa on kaikkien käytössä. Eli siellä on Kelan
palveluita, Melan palvelut nyt koskee eniten teitä, mutta että esimerkiksi asumistuki on sellainen asia, mitä jostain syystä mielletään, ettei kuuluisi yrittäjälle tai maatalousyrittäjille, mutta että tämä on hyvinkin monelle haettu ja myönnetty. Samoin sitten Melan ostopalvelustoumukset on tällä hetkellä haettavissa, eli sieltä on saatavissa 500 plus 500 henkisen jaksamisen tukemiseen, jolla voi käyttää palveluita, psykoterapeuttia, työnohjausta, psyksairaanhoitajia, neuropsykiatrisia valmentajia ynnä muuta. Ja tavallaan ne on sieltä välitavilleprojektin kautta niin kuin haettava. Eli meidän alueella ensin yhteys minuun ja tehdään hakemukset yhdessä ja sen jälkeen meillä käsittelee ja myöntää ne sitoumukset. No sitten yksi asia, mitä täältä en halua unohtaa mainittavan ja nostettavan, niin on työterveyshuolto. Ja työterveyshuollon palvelut, jotka on vähimmilläänkin sitä ennaltaehkäisevää ja sitä pitkän tähtäimen hyvinvointia tukevaa. Seurakunnan palveluita on hyvinkin paljon, on se viime ajat selvitellyt kuntien kriisirahastoja ja katastrofirahastoja, joita ei oikein ole olemassa, mutta tavallaan seurakunnilla muun muassa on sitten paremmat keinot. Sitten vielä jatkan täältä meidän maailmassa. Tänä päivänä tiedon saanti ja hakeminen on aika helppoa. Netti on täynnä ja pullollaan monenlaista opasta ja apua ja itsehoito-oppaita ja läheisen oppaita ja apua siihen ja tähän ja tuohon asiaan. Tokihan sieltä pitää osata nyt sitten kyllä erottaa se, että mikä on se ihan luotettava ja oikea tieto sitten muusta tiedosta, mutta tässä nyt esimerkkejä, että mitä vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia on. Sitten vielä lopuksi heitän tällaisen asian, joka liittyy vähän niin kuin ihmisten asenteeseen ja ajatuksiin. Onko kriisi uhka vai mahdollisuus? Vai kenties molempia? Ja miten me niin kuin halutaan niin kuin asia nähdä? Että on sellainen mietinnän paikka. Mä väitän, että pullakahveille löytyy syytä joka ikinen päivä. Kiitos. Kiitos Suvi. Ja muistetaan hyödyntää myötätulta tuottajille hankkeen palveluja ja vinkata siitä myös niille naapurin kavereille ja mennään auttamaan toisia ja hyödynnetään näitä. Ja aloitetaan viljelijäpuheenvuorot Annasta. Anna Niemelä on meillä Lohtajalta. Ja... No niin, terve vaan kaikille minunkin puolestani. On tosiaan Niemelän Anna ja tuun Kokkolan Lohtajalta ja pyöritetään miehen kanssa täällä maitotilaa. Perheeseen meillä kuuluu 5 lasta, iältään 1-10-vuotiaita ja arki on ehkä niitä kuuluisia ruuhkavuosia nyt just tällä kohtaa ja työtä ja haasteita riittää monella saraa. No, tähän päivän teemaan. Niko pyysi mua pitämään viljelijän puheenvuoron ja on pyörittänyt sitä asiaa, että minkälaisia terveisiä ajatuksia mä kertoisin. Toiveena oli kertoa jotain positiivista ja keinoja, kuinka ensi kesästä ja tulevasta selvitään. Eri keinoja tässä nyt on tullut kyllä monenlaisesti ja laajasti esille ja apua on saatavilla, kun sitä vaan pyytään. Ja ajattelin, että mä kerron tämmöisen meidän tilalla tehokkaan ja hyvän ja taloudellisesti hyväksi havaitun tavan toimia. Kerron tämmöistä meidän rehuporukasta, mikä meillä on täällä tilalla ollut. Eli noin 6 vuotta sitten oltiin tilanteessa, että rehua tehtiin koko kesä. Mies urakointiporukan mukana ja omaa kalustoa ei juurikaan ollut. Sitten jossain vaiheessa
se urakointiporukka kävi sitten meidänkin rehut tekemässä ja se vähän tuntui semmoiselta tuskaiselta, että voisi ehkä jotakin muutakin kesällä tehdä, varsinkin kun perhe on ja sen kanssakin olisi mukava aikaa viettää. Niin. Siitä sitten ajatus lähti kolmen tilan kanssa ja ostettiin porukalla tarkkuussilppuri ja nyt rehua on tehty yhdessä kuhunkin taloon onnistuneesti jo useamman vuoden ajan. No, mitä hyötyjä tästä on sitten ollut? Pääsystä rehunteko on onnistunut jouhevasti ja kaikki tilat on saanut hyvänlaatuista rehua edullisin kustannuksin. Konekustannukset on saatu kolmasosaan siitä, että jokaisella olisi omat koneet. Koneen rikot ja huollot, vastoinkäymiset on otettu yhdessä vastaan ja niistä on selvitty. Rehu on tehty hyvässä hengessä ja apua on tarjottu myös rehunteon ulkopuolellakin sitten toisille tiloille. Joka tilalla tahtoo vähän olla se ongelma, että töitä on enempi mitä on väkiä, niin on ollut aina sitten hieno juttu, että tietää, että sitä apua on saatavilla. Ja Rehuringin tiimoilta ollaan sitten hankittu myös yhteisiä koneita peltopuolelle sekä tehty hankintoja maatiloille. On ollut kaikkien etu tehdä yhteistyötä samassa veneessä, kuitenkin kaikki ollaan tässä oltu. Kukaan ei ole omaa etua ajanut, vaan asioita on tehty yhdessä ja porukalla ja kehitetty myös yhdessä. Vertaistukia on jaettu niin emäntien, se on aika tärkeää joskus kesällä ollut, ja myös isäntienkin kesken. Ja joskus kokoonnutaan jopa viettää ihan vapaa-aikaakin yhdessä, ei se aina tarvitse olla sitä työtä. No, tulevana kesänä on ensiarvoisen tärkeää, että saataisiin sitä hyvänlaatuista rehua. Koska se hyvänlaatuinen rehu kuitenkin suoraan sitten vähentää sitä ostorehukustannusta. Ja meidän rehuporukan tavoitteena on ollut saada kaikille laadukkaat rehut. Ja mä itse ainakin suosittelen lämpimästi tämmöistä yhteistyötä tilojen välillä. No, sitten tässä on kerran tämmöisestä aiheesta, mistä ProAgriakin tuossa jo vähän sivutti, mutta niin tässä minusta korostuu hyvin vahvasti tämä tiiminä työskenteleminen ja samalla tavalla kuin mitä tilojen välilläkin on tehty yhteistyötä. Eli meidän tilalla on nyt toista vuotta ollut käytössä tämmöinen ProAgria-neuvoja-tiimi, jossa optimoidaan rehutarvetta. Neuvojen kanssa ollaan laskettu suunnitelmaa niin, että tiedetään eläinryhmän rehun tarve ja tämän pohjalta on sitten tehty viljelysuunnitelma. Rehu lasketaan tarpeen mukaan ja muu peltola jätetään viljoille. Hyville lohkoille panostetaan ja tavoitteena on saada laadukasta rehua ja runsas sato. Pyritään mahdollisimman pitkälle saamaan omilta pelloilta lehmien eväis. Tavoitteena on tuottaa säilörehua vain tarpeeseen, niin sanotusti kassaa koitetaan minimoida. Viime kesä oli ihan hyvät kokemukset tästä. Vilja ei kyllä ihan riitä syksyyn asti, joka olisi tietysti toivottava ja tarpeen, mutta koitetaan tästäkin jotenkin kuitenkin selvitä. No, tämä kriisi tulee kyllä koskettaa meitä kaikkia jollain tapaa. Keskeisin ratkaisija tulee varmasti olemaan kauppa. Ja toivotaan, että se viljelijöiden hätähuuto todella on kuultu ja otettu vakavasti ja niihin vastattaisiin. Myös kuluttajien ostokäyttäytymisellä tulee olemaan varmasti oma roolinsa tässä. Eräs vanhempi viljelijäkollega on sanonut, että kriisejä tulee ja kriisejä menee. Näin se varmasti on. Mutta itse haluan uskoa, että tästäkin kriisistä selvitään. Kaikkeen ei voi itse vaikuttaa, mutta vaikutetaan niihin asioihin, joihin voidaan. Tehdään asiat niin hyvin kuin osataan ja puhalletaan yhteen hiileen. Samassa veneessä kuitenkin kaikki ollaan. Pidetään huolta toisista ja kysytään siltä naapuritilalta ja läheiseltä, että miten menee. Välitetään toinen toisistamme, jaetaan ilot ja huolet. Ja tärkeää kyllä olisi ottaa niitä irtiottojakin arjesta, jotta sitten jaksaa. No, tähän loppuun mä haluaisin vielä sanoa muutaman sanan. Meillä on lapset tai joku lapsista silloin tällöin aika useastikin mukana maatilan hommissa. Ja
Heistä huokuu tämmöinen loputon ilo, into ja ennakkoluuloton asenne uutta tekemistä ja oppimista kohtaan. Ja kyllä tässä kohtaa ainakin itse monesti näen, että meillä aikuisilla olisi tässä hyvä mahdollisuus ottaa vähän mallia heistä ja suhtautua tulevaan yhtä avoimin mielin. Ja itsellä olisi ainakin tavoitteena, että tuotetaan sitä maailman puhtainta ruokaa vielä tulevaisuudessakin. Tämmöisiä mietteitä lohtajalta. Oikein paljon kiitos Anna puheenvuorosta ja rohkaisevista sanoista. Seuraavaksi meillä on viljelijäkommentti Ville Matilta tuolta Kalajoelta. Ville Matti, ole hyvä. No niin, kiitoksia. Tässä on ollutkin tiukkaa asiaa ja kriisistä puhe, ja eipä varmaan kukaan vielä toivonut, että tämmöiseen päädytään, tämmöiseen kriisiin, joka tänä aamuna sitten tuolta on alkanut, ja todennäköisesti tulee vaikuttaa tähän meidän ruokaturvaan todella merkittävästi, että ei näissä aikaisemmissa kriiseissä olla näihin ruokapankkeihin, joita Ukraina on hyvinkin pitkälti niin iskettykään, ja nyt mennään sinne ruoantuotannon tärkeimmille alueille Euroopankin näkökulmasta, niin voidaan kyllä varmasti sanoa, että me maanviljelijät tullaan olemaan merkittävässä roolissa tästä eteenpäin, ja huoltovarmuuden kautta tullaan varmasti keskusteluissa pysymään hyvinkin korkealla. Niko tosiaan pyysi muutaman minuutin pikku ajatuksen meidän maatilalta. Mä oon tosiaan Ville-Matti Vuollet, ja velipojan kanssa tässä Kalajoella on tuommoinen 300-paikkainen kolmivaihekasvattamo sonnipoikia sieltä Ternistä teuraaksi, ja sitten meillä on tuo yhtiö Kalajoen neliveto Oy, jolla urakoidaan sitten maatiloille eri konepalveluja tässä lähinnä Keski-Pohjanmaan alueelle. Ja niistä yhteistyökuvioistahan tässä on tullutkin äsken, olikin Annalta hyvä kuvaus maatilojen välisestä koneyhteistyöstä, mutta että meidän maatila on sitten sen urakointipalvelujen käyttäjä, että meillä ei maatilalla ole kuin apeen vaunu raktori, ja sitten on toinen raktori, millä apetta tehdään, ja sitten niitä peltotöitä käytännössä äjees ja kyntöaurat löytyy meidän omasta kalustosta. Että muuten meillä nelivetourakoi säilörehun korjuut ja lietteen levitykset, ja sitten aliurakoyhtiöitä käytetään neliveon puolella, mutta myös meidän maatalouden puolella, että esimerkiksi kasvinsuojeluruiskutukset on ulkoistettu kokonaan, ja se meidän maatilan käyttö siellä kaikista kuormittavimmilla peltotyöosuuksilla on ulkoistettu. Tämän lisäksi sitten käytetään tietysti neuvontaa ja kirjanpito on ulkoistettu myös, ja ruokintasuunnittelu tulee muualta, että ollaan semmoinen yhden sortin koetettu ainakin olla nykypäiväinen ja uutta oppiva maatila sitten tuossa yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Oikeastaan positiivisia näkemyksiä toivos tulevalle kaudelle. Kyllä me kovien haasteiden eessä maatiloilla ollaan, ja tämäkin porukan kesken niin tullaan varmasti tarvimaan avointa keskustelua ja luottamusta tulevaisuuteen ja jakamaan sitä positiivistakin näkemystä, mikä kaikkien näiden eri haasteiden myötä, mitä tässä matkan varrella on ollut, niin toivon kaikille voimia tulevalle kasvukaudelle ja intoa kaikista haasteista huolimatta tulevaisuuteen, ja jatketaanpa seuraavaan puheenvuoroon. Kiitoksia. Kiitos Ville-Matti puheenvuorosta, ja mukava, että olet lomasta stinkinyt, että paitsi tämän verran, että tulit näistä asioista tänne meille kertomaan. Viimeinen viljelijäkommentti ja viljelijäpuheenvuoro meillä on Veikko Jokitalo Sievistä. Veikko, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Niko pyysi lyhyttä puheenvuoroa ja semmoista kun kysyi, että miten lyhyttä, niin sanottuna, jos puolikkaan A4 kirjoitat, ja mulla on tässä nyt kirjoitettuna ajatuksia kaksi A4, että
Niin, tässä nyt joutuu tähän sillä lailla, että jos BookBeatissä laitetaan aina se tuplanopeus, niin tuota voi olla, että nyt joutuu tähän sillä lailla. Pyydettiin ajatuksia, suoraa puhetta, jopa ehkä henkilökohtaisiakin ajatuksia, ja tuota, niitä mä nyt tässä, tuota, kun lupasin, niin tuota, on kirjoitellut tähän ylös, ja luen tuossa eilen illalla kirjoittelin ajatuksia. Ajattelin ensin, että puhun niin sanotusti lonkalta tämän kommenttipuheenvuoron, mutta tuota, koin sitten, että tuota, tämä asia on niin tärkeä, että omasta näkökulmasta on parempi kirjoittaa ne ajatukset valmiiksi ylös. Ensimmäiseksi niin omasta puolesta ja tätä muistutaan etenkin itselle ja meidän yritykselle. Tällaisessa tilanteessa, jossa kustannukset on rajusti nousseet ja saattaa olla monenlaisia kysymysmerkkejä mentäessä kohti tulevaa kasvukautta, on erityisen tärkeää keskittyä siihen, mihin voit itse vaikuttaa. Tilanne, jossa yrittäjä velloo ja ahdistuu jatkuvasta kustannusnoususta ja liian hitaasti nousevista tuottajahinnoista, ei varmuudella palvele yrityksen omaa toimintaa. Asiat on hyvä ja tärkeää todeta, mutta se on eri asia kuin ahdistua niistä päivästä toiseen. Jos koet, että mielessäsi on asia, jota haluaisit kysyä tai johon haluat parannusta, kerro se rohkeasti esimerkiksi tuottajaorganisaatiossa tai osuuskunnissa oleville kollegoille tai palkatuille henkilöille. Itse olen ollut 1,5 vuotta Pohjoelämaa jo edustajistossa ja vasta eilen tuli ensimmäinen viesti, kommentti tai kysymys, mitä asioita olisi hyvä pitää esillä näissä kokoontumisissa. Se voi toki johtua minustakin, mutta tuntuu olevan muillakin vastaavissa tehtävissä olevilla samaa tilaa. Kerrotaan rohkeasti mahdollisista ongelmista ja haetaan niihin ratkaisuja. Kehitettävää riittää myös omassa yrityksessä. Meillä Puistolassa ollaan haettu ratkaisuja nousseisiin kustannuksiin, muun muassa käymällä 2 vuodelta kaikki yksityistalouden menot läpi ja pyritty löytämään sieltä mahdollisia ongelmakohtia. Kohonneisiin sähkölaskuihin haemme ratkaisua investoimalla aurinkosähköjärjestelmään. Polttoainekustannuksissa meillä tuli kipuraja vastaan, 35 000 kilometriä vuodessa tulee autolla kilometrejä, hankittiin sähköauto ja sen jälkeen ei tarvinnut kertaakaan käydä pumpulla. Lannoitteessa keskitymme siihen, että vastaa siihen tarpeeseen, mitä kasvi vaatii. Pitäisi jotenkin muistaa levitteessäkin, että se 600 kilon lannoitesäkki maksaa se 3,5 euroa suunnilleen tällä hetkellä, jos ei jopa enemmän. Ei sitä voi joka nurkkaan ja niemennotkoon huiski. Tärkeimpänä ajatuksena nostan kuitenkin seuraavaa. Nelikenttäanalyysi on meille monelle tuttu työkalu, jota ainakin opiskelujen ohessa on joutunut tai saanut käyttää ja toivottavasti myös oman maatilayrityksen kehittämisessä. Analyysissä mietitään yrityksen vahvuuksia, heikkouksia, mahdollisuuksia ja uhkia. Oletko ajatellut, että yrittäjänä voit laittaa itsesi näistä jokaiseen lokeroon? Heräsin itse tähän ajatukseen muutama vuosi sitten, kun kävin itsenäisesti, mutta myös yhdessä asiantuntijan kanssa tilaamme talouslukuja ja yleistä tilannetta läpi. Mitä jos yrityksen tärkein voimavara yrittäjät piiputtaa? Meillä jokaisella tulee elämässä monenlaisia tilanteita vastaan, jotka voivat turhaan meitä kuormittaa. Hyvä kollega, koetko, että olet henkisesti ja fyysisesti jälleen valmis ottamaan vastaan uutta kasvukautta? Koetko, että tulevaisuus näyttää heikolta? Oletko voinut jutella aidosti ja avoimesti asioista, mitkä työ- tai henkilökohtaisessa elämässä painavat? Meillä Puistolassa tehtiin SPV vuonna 2014. Ensimmäiset 6 vuotta investoitiin kovasti ja oli raju tekemisen meininki. Välillä tuntui, että mikään tai kukaan ei pysäytä sitä, mitä ollaan tekemässä. Kun viimeisin investointi hiehonavetta tehtiin vuonna 2020, tuli hetki, jolloin oli ensimmäistä kertaa aidosti aikaa pysähtyä. Kun pysähdyt, voi olla, että joudut kohtaamaan iloisia ja onnellisia asioita, mutta myös vaikeita ja ahdistaviakin asioita. Näin kävi myös minulle. Syntyi halu ymmärtää paremmin itseä ja paremmin muita. Vaimoni hyvien kokemusten pohjalta otin yhteyttä myötätuottajalle hankkeeseen ja Lempielän Suviin, jonka kanssa käydyn keskustelun pohjalta haimme ja saimme Melalta maksusitoumuksen terapiaan. Nyt olen käynyt säännöllisesti 5 kuukautta terapiassa ja voin tällä kokemuksella suositella sitä muillekin. Siellä voit luottamuksella kertoa kaiken, mitä mielessä liikkuu. Siellä voit oppia ymmärtämään taustoja sitä itseäsi paremmin.
Ennen kaikkea terapia on keventänyt omaa reppuani merkittävästi. Kiviä on tippunut tai ainakin niiden kulmia hiottu. Terapia ei ole takuu loppuelämän onnesta tai siitä, että kaikki muuttuu. Se on yksi työkalu parempaan ja tasapainoisempaan arkeen. Toivon, että pääsemme sellaisen tilanteeseen, jossa oman pään ja mielen hoitaminen on yhtä luonnollinen asia kuin auton huollossa käyttäminen. Toivon, että tämä aika henkilökohtainenkin kommenttipuheenvuoro voisi olla rohkaisemassa muitakin. Myötätulta tuottajalle hanke on maatalousyrittäjille tehty oikoreittiterapia. Olen kokenut, että niin paljon kuin tässä maassa on maataloutta kuritettu, löytyy myös tahoja ja henkilöitä, jotka haluaa pitää meistä huolta. Ei tarvitse olla pääkainalossa ja masentunut, että voi hoitaa itseään kuntoon. Itse asiassa itsekin olen käynyt työkykyä ylläpitävässä terapiassa. Kiitos. Kiitos. Kiitos Veikko. Ei se ihan pahinta BookBeat-nopeutta ollut. Peukkua ja taputuksia tulee viljelijäkommentteihin. Oikein hienoa. Mennään kahteen tulleeseen kysymykseen. Molemmat on osoitettu pankille ja ensimmäinen on täällä chatissa. Paljonko finanssivalvonta ohjaa pankkeja maatilojen suhteen? Onko siellä tulossa helpotuksia maatilojen rahoitukseen? Joo, Anssi voi ottaa tuohon kiinni. Finanssivalvonnan tehtävähän on valvoa rahalaitoksia ja pankkeja ja antaa meille siltä osin myöskin ohjausta. Ja mitä tulee taas sitten maatilojen rahoitukseen, niin ei finanssivalvonta suoraan niin kuin maatilojen rahoitusta säätele, vaan näiden yleisten puitteiden mukaisesti myöskin yritysrahoitusta myönnetään mukaan lukien maatilarahoitus. Mutta tuohon kysymykseen, että onko tulossa jotain helpotuksia maatilojen rahoituksiin, niin ei sinällään, että finanssivalvonnan taholta olisi mitään kommentteja tähän asiaan tullut. Ja me kykenemme edelleen rahoittamaan ja tekemään myöskin maksusuunnitelmamuutoksia ihan meidän yleisten periaatteiden mukaan. Eli tässä suhteessa ei mitään uutta ole niin kuin tiedossa. Sitten mulle tuli suoraan kysymys, anonyymi kysymys viestillä, ja sekin on pankille. Ja siinä pohditaan tätä, että kun yrittäjä sitten kaikkien vaikeuksien keskeltä sinne pankin luokse tulee, ja todennäköisesti siinä vaiheessa olisi pitänyt tulla jo aiemmin, ja se on semmoinen henkinen taistelu, niin minkälaisella asenteella pankki ottaa tällaisen vähän niin kuin mattimyöhäisen vastaan, miten asioita lähdetään selvittämään, että yritetäänkö sieltä löytää niitä lainan lykkäysvaihtoehtoja vai ruvetaanko miettimään, että onko siellä maatilalla jotain omaisuutta, johon josta voitaisiin sitten ratkaisuja etsiä. Tämmöinen. Erittäin hyvä kysymys, ja niin kuin tuossa omassa puheenvuorossa toivottavasti tulikin esille, että halutaan olla aidosti maatilayrittäjän kumppani, niin siinä mielessä voi niin kuin rohkeasti olla yhteydessä ja mielelläänkin tuoda niitä omia ajatuksia, omia näkökulmia siitä tilan taloustilanteesta ja ylipäätään vähän niin kuin valmista pohdintaa, että mitkä ne omat ajatukset on sen toiminnan jatkon osalta. Ja kyllä se talouden kumppanin niin kuin tehtävä ja velvollisuuskin on sitten yhdessä asiakkaan kanssa löytää ne oikeat askeleet ja ne oikeat ratkaisut, että onko se vielä niin kuin se oikea ratkaisu mahdollinen lyhennysvapaa, jos siellä taustalla on niin kuin selkeästi hyvä suunnitelma, jolla kyetään sen tilan toimintaa tehostamaan ja sitä kautta se myöskin niin kuin osoittautuu, että helpottaa sitä maatilan taloustilannetta, niin se voi olla ihan konkreettinen askel, mitä lähdetään yhdessä toteuttamaan. Lisärahoitus voi olla mahdollinen, mutta että joskus on sitten myöskin ihan niin kuin syytä miettiä, että mitkä ne realiteetit on ja onko itse asiassa tuo jo kysymyksessäkin johdateltu asia, että voiko esimerkiksi jollakin osarealisoinnilla keventää sitä olemassa olevaa velkataakkaa, sitä kautta helpottaa maksuvalmiutta. Se voi olla niin kuin erinomaisen hyvä niin kuin tie ja keino sitten löytää helpotusta siihen taloustilanteeseen. Että vastaisin, että kaikki kivet ollaan valmiita kääntämään, ja Emma varmaan mielellään tähän lisää sitten omia ajatuksia. Juu, tosiaan tiedostetaan ja tiedetään se, että just nämä niin kuin taloudellisesti niin kuin ohkaisimmat
hetket on semmoisia vaativia sen suhteen, että kun pitäisi niin kuin jaksaa vielä sitten jollain voimilla niin kuin kurottautua pankin suuntaan ja kysyä sitten niin kuin apua tai neuvoa, niin kyllä mä ohjeistaisin, että jos niin kuin jonkun pienenkään savumerkin pystyisi tänne rahoittajan suuntaan viestimään, että haluaisi niin kuin yhteydenottoa tai niin kuin tilanteen läpikäymistä, niin kyllä niihin tartutaan, ja mitä tässä omalla työpöydällä on, niin kyllä tässä on niin kuin useampia semmoisia, kenen kanssa ollaan niin kuin pienestäkin savumerkistä lähdetty sitten kahlaamaan läpi, että se, että saadaan tavallaan asiat alulle ja oikeat tiimit yrittäjien ympärille, niin siinäkin oma aikansa kuluu, että mahdollisimman pian, kun on tänne yhteydessä, niin saadaan sitten asioita edistettyä. Mainiota, kiitos. Annetaan yhteenvetopuheenvuoro Sirpa Laitiselle. Ole hyvä. Kiitoksia, Niko, ja hyvää päivää teille kaikille linjoilla oleville täältä Kärsämäeltä. Minä olen tosiaan Laitisen Sirpa ja MTK Pohjois-Suomen järjestöagrologina toimin. Ja nyt kun olen tässä ollut tilaisuudessa mukana ja kuunnellut nämä puheenvuorot, niin erittäin ilahtuneena voin todeta, että kyllä on ollut hyviä puheenvuoroja luennoitsijoilta kuin myös sitten viljelijäpuheenvuorot. Siellä nostettiin esille todella hyviä asioita. Useammassa puheenvuorossa tuli nyt tämä yhteistyö niin sidosryhmien kesken kuin sitten taas viljelijöiden kesken, ja se varmasti on tässä hetkessä erittäin tärkeää. Sitten toinen asia, mikä tuli monessakin, oli tämä ennakointi, eli lähdetään ratkaisemaan niitä asioita mahdollisimman pian, reagoidaan nopeasti, ja se avun pyytäminen sitten, niin siihen ei missään nimessä pidä pitää yhtään korkeaa kynnystä, vaan niin kuin tässä on kuultu, niin viljelijän ympärillä on paljon eri organisaatioita ja henkilöitä, joilta tässä tilanteessa sitten sitä apua voi lähteä pyytämään. Sitten semmoinen hirveän tärkeä asia on varmasti, että nyt kun ollaan muutoksen hetkellä, alalla on ollut muutosta monta kertaa. Itsekin olen ollut jo sen verran aikaa mukana näissä asioissa, että monenlaista vuotta ja tilannetta ja asiaa on näihin työvuosiinkin sopinut, mutta se, että lähdetään niin kuin vähän kyseenalaistamaan sitä omaa tekemistä tällä hetkellä ja sitten pohditaan, kannattaa istahtaa alas ja pohtia. Se jatkuva tekeminen ja meneminen ilman, että miettii ja suunnittelee, niin se ei välttämättä johda siihen hyvään lopputulemaan. Ja kun on istahtanut alas ja pohtinut niitä asioita, niin sen jälkeen lähtee mietiskelemään, että mitkä on nyt nämä tilanteessa olevat asiat semmoisia, mihin itse voi vaikuttaa. Ja sitten mihin voi vaikuttaa, niin lähtee vaikuttaa siihen. Siellä on myös semmoisia asioita, joihin tässä hetkessä niin ei meillä ole oikein mahdollisuutta vaikuttaa. Se on esimerkiksi tämänkin aamun uutisoinnissa nähty nyt kyllä aika vahvasti. Oma jaksaminen on erittäin tärkeää. Siitä tuli erityisesti tuossa Suvin puheenvuorossa tosi hyvin, mutta myös sitten sidosryhmien ja viljelijöiden puheenvuorossa nostettiin tämä asia esille. Siitä pitää huolta, ja siitä ei pidä huolta kukaan muu kuin viljelijä, ihan itse. Sitten se yhden mallin löytyminen kaikille tiloille, sitä ei ole olemassa, vaan niin kuin Anssikin totesi tuossa, niin on semmoisia juurisyitä, joihin kannattaa pureutua näissä ongelmissa, mutta sitten se, että ratkaisut niihin tehdään kohdennetusti, ei ole kaikille toimivaa yhtä samaa mallia. Sitten nostan kyllä ehdottomasti esille tuon Veikon rohkean puheenvuoron tuosta, että oot hyödyntänyt tätä terapiaa ja oot kokenut sen todella hyväksi. On aivan mahtava asia, että nykypäivän yhteiskunnassa niin tämmöisen asian kertominen on täysin mahdollista, ja siitä saa moni rohkeutta siihen, että voisinko itsekin käyttää sitten omassa tilanteessa ja saada hyötyä siitä. Oikeastaan näillä sanoilla niin toivon teille kaikille jaksamista ja erittäin hyvää tulevaa kasvukauteen lähestymistä. Kiitos yhteenvedosta Sirpa ja Ritvalta, napakka tietoisku tietolinkin tulevista tapahtumista. Joo, kiitos. Muistutan näistä nettisivuista, eli kpedu.fi/tietolinkki tapahtumat sivuilta löytyy tulevia tapahtumia. Maatilan omistajanvaihdospäivä tulee tälle keväälle vielä järjestettävänä ihan live-tilaisuutena
viimeinen päivä maaliskuuta Kälviällä, etäyhteysmahdollisuus myöskin. Ja sitten tukikoulutukset on ohjelmassa huhti-toukokuussa ja niistä tulee lisäinformaatiota sitten myöskin kuntien kautta teille. Sen verran vielä muistutan kanssa, että tietolinkin materiaalit sivulla on tuoretta hyvää materiaalia. Kannattaa käydä siellä joskus ehtiessään selailemassa. Sieltä löytyy monenlaista. Mukava, että päästään järjestämään live-tilaisuuksia, tapaamaan toisiamme ja keskustelemaan näistä asioista kasvotusten. Se on myös todella tärkeää. Tästä lähdetään yhdessä eteenpäin samassa veneessä keskustellen, apua pyytäen ja tästä kyllä selvitään. Ja tehdään töitä sen eteen, mihin pystytään vaikuttamaan ja me MTK:ssakin teemme kaikkemme, niin kuin MTK:kin on lyhyen, me teemme kaikkemme niin niihin asioihin, joihin me pystymme vaikuttamaan. Näillä sanoilla päätän tämän tilaisuuden ja kiitän kaikkia mukana olosta. Ja toivotan oikein hyvää kevättalven jatkoa.